Voidaan tehdä, jos te haluatte tämmöisen espanjalaisen freestyle-rapin jakson alkuun. Terve kaikille kuuntelijoille ja katsojille. Tämä on FutuCast juhlajakso. Tervetuloa meidän villeihin bileisiin, kuten näette. Meillä on paidat. FutuCast-paidat. Ja... FutuCast-paidat. Kyllä. Mitä sä tykkäät näistä paikoista? Aika kiva. Kyllä me ollaan puhuttu tästä jonkun aikaa. Meillä oli jossain vaiheessa semmoiset hupparit ihan alkuvuosina, kun tämä homma alkoi. Me on, ne on ollut päällä muun muassa Bengt Holmström ja Kasper von Kuuskun jossain muissa. Mä löysin se yksi päivä. Mulla on se kyllä tallennettu. Mulla on vielä Nämä on jotenkin niin kuin edustaa ehkä sitä, että podiki on kehittynyt ja brändi on vähän kehittynyt ja homma on ylipäänsä vähän kehittynyt. Kyllä. Ja tosiaan. Tämä on 150 tämmöinen oikea jakso, Futugast-jakso. Siitä on niin poistettu vaalispesiaalit ja Slash-jaksot. niin 150 jaksoa täynnä kolmessa ja puolessa vuodessa suunnilleen. Eikä olla yhtä mittaisesti että oli vähän taukoja. Alussa oli season one ja season two ja tämän tyyppistä Hetkinen, mitä sä sanot? Kolme puoli vuotta, toi totta? Oh. No. 2017. Joskus syksyllä julkaistiin tai toukokuussa tai jotain semmoista ekat jaksot. Niin kyllä tässä on muutama matka tai muutama vuosi takana, tota, mutta ehkä piti laittaa tämä alkuun nyt, kun tämä on vähän tämmöinen rennompi jakso. Wow. Tässä on muutamia osioita, äh, ihan tämän, sille ihan oikea jakso. Tähän tulee Q&A-osio, tämä alkuun muutama, muutama tämmöinen pohdinta ja vähän mietitään ylipäänsä, mistä ollaan tultu ja mihin, mihin ollaan päädytty ja mihin ollaan menossa. Ja sitten on Q&A-osio, sitten pelataan tiimin kanssa vähän, vähän korttia, meillä on ö, uusi ö, suunniteltu korttipeli. Ja, tota... ja sitten ihan meillä on tosi jännä venäläinen ruletti. Joo. revolverin kanssa. Se on, tästä tulee varmaan jännä tämä osio. Mä en tiedä, ja kaikki tuottajatkin pääsee mukaan tähän. Just niin. Ja se on semmoinen että, että se on niinku neljä panosta heti niin. alusta Stay tuned. ja neljä tyyppiä. Kyllä. Täs saattaa tulla jännä ilta. Joo, tai sitten vähemmän jännä. Äh, niin, ei mut just niin jos mietti alkuun kaikille jotka katsoo tätä, niin tätä katsoo varmaan myös ne ihmiset jotka ylipäätään katsoo ja kuuntelee meidän jaksoja, niin, niin tota, iso kiitos kaikille jotka on auttanut meitä kasvaa näin paljon. Joka ikinen ihminen, joka on meitä suositellut eteenpäin, viitannut, laittanut viestiä, vierasehdotuksia, auttanut hankin kanssa, ihan mitä tahansa. Kaikki on ollut tosi arvokasta. Kyllä. Ähm, ja jotenkin tuntuu, että se aspekti, että Podia on koko ajan kasvanut. Tuntuu, että on paljon enemmän ihmisiä, no on ensinnäkin paljon enemmän ihmisiä, jotka kuuntelee päästään kohta siihen, mutta ylipäätänsä myös se, että ihmiset aktiivisesti laittaa kommenttia. Ja tämän vuoden tavoite on meille se, että halutaan ottaa kuuntelijat enemmän mukaan jaksoihin. Niin. tulee nyt tarkoitus on ennen niin joka jakso laittaa, että kuka on tulossa seuraavana päivän vieraaksi ja antaa teille mahdollisuus myös kysyä kysymyksiä suoraan vierailta. Koska on tullut paljon hyviä kysymyksiä Q&A-jaksoihin, niin, niin, ihan varmasti tulee myös vielä paljon parempia kysymyksiä suoraan vieraille, jos on joku tietty aihe tiedossa tai tietty tyyppi. Ja sitten ehkä myös se, että, että yritetään keksiä joku tapa, missä meidän kuuntelijat voisivat keskustella keskenään ja, ja, me voitaisiin keskustella heidän kanssa. Se on vielä vähän työn alla, mutta jos teillä on jotain ehdotuksia, me ollaan nyt mietitty Discordin tapaisia asioita tai – Twitter on vähän liian hajautettu, Facebook-ryhmä on ehkä semmoinen, että mä en tiedä, niin. kuinka moni enää käyttää, sitten taas WhatsApp on liian julkinen. Että jos löytyy jotain semmoisia, missä olet tottuneet keskustelemaan, onko se sitten joku nettisivu tai blogi tai Discord tai mikä ikinä, niin mä haluaisin luoda semmoinen paikka, missä voisi jakson jälkeen tulla keskustelemaan omista ajatuksista siihen jaksoon liittyen ja mekin voitaisiin sitten pyrkiä miettimään, että mitä siitä jaksosta opittiin ja näin. Mä luulen, se olisi, se olisi niin kuin yksi iso tavoite tälle vuodelle, koska nyt on paljon kuuntelijoita, niin se olisi kiva jotenkin aktivoida ja ja muuten kuuntelijat on pelkkä luku, niin. Että tavallaan vaikka se kasvaa, niin se ei tunnu, että se kasvaa siinä vauhdissa, kuin, mitä se sitten, jos oikeasti keskustelu kasvaa sen jakson ympärillä ja, ja, ja siihen liittyen myös loppuvuodessa tarkoitus järjestää jotain live-podcasteja, live joiden voi tulla kuuntelemaan paikan päälle ja ehkä tulee pari vierasta ja, ja järjestää jotain tämän tyyppisiä asioita, niin kyllä tästä kehittyy, kunhan korona vähän, vähän tuosta hellittää, niin tuommoisiakin pystyy tekemään, että kyllä. tämmöisiä suunnitelmia on. Kokteille keskusteluja. Siis Köpiksessä, Kristianiassa äh, on semmoinen paikka kuin Grohell, äh, harmaa halli, tämmöinen sellainen legendaarisia tota, niin live-iltoja, missä on joku, tämmönen, niin joku aihe, joku tieteen aihe, äh, joku tämmönen, niin keskustelun aihe. Sitten siellä on muutama asiantuntija tämmöisessä niin rennossa iltaisessa ilmapiirissä vähän niin kuin kokteileja, vähän niin kuin tämmöistä minglausta ennen sitä ja tämmöinen niin boheemi-ympäristö ja näin. Ja sitten niillä on niin kuin luentoja ja keskusteluja, siis ihan, ja, ja välillä jopa musiikkiakin, livemusiikkia. Live -musiikkia. Tosi hienosti toteutettu tapahtuma. Tanskalaiset jotenkin, niin kuin ne, ne, on, ne on niin kuin miten tapahtumia tehdään. Ja mä olen nyt ensi vuonna, jos korona sallii, niin vielä käydä siellä, jos on mahdollista, mutta Tanskassa nyt Tilanne on mikä on, niin. Niin. mutta onneksi mä oon päässyt käymään siellä ja nähnyt vähän sitä tunnelmaa, koska siitä voisi niinku ammentaa jonkinnäköistä inspiraatio jopa sille, mitä itse mitä voisi tehdä. Mutta rakennetaan tätä ja mä haluan myös kuppata tätä että kuuntelijat pääsisi osallistumaan enemmän ja, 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 ja se on siistiä nähdä, että ne on jo. Niinpä ja Monet me tehdään on. tätä niin kun, tietenkin osittain aina itseämme varten, koska me halutaan oppia, mutta niin. kyllähän tätä tehdään kuitenkin, kuuntelijoita varten. Totta kai, ja jos siis kukaan ei kuuntelisi, niin tätä olisi varmaan kuitenkin vähemmän mielenkiintoista tehdä, mä sanon näin. On, ja siis, mutta tää on just tää, jos mä vertaan stand-upiin, kun teki stand-upia silloin tota, uh, muutama vuosi sitten, uh, niin, niin, niinku molemmathan on vähän niin kuin whatever, mitä puhe, puhetyötä, uh, ja sitä tehdään totta kai vähän eri periaatteilla ja, ja tota kriteereillä, mutta, mutta niin kuin se suurin ero on nimenomaan se, että stand up tehdään yleisön edessä. Se reaktio on välitön. Sä, sä, sä näet heti, miten yle, yleisö reagoi. Ja, ja, ja sä, tavallaan se sun niin kuin monologi ö, muodostuu sen yleisön suhteen kautta. Kun taas tässä tämä on meidän keskustelu, meidän ja vieraan välinen keskustelu. Ja yleisö ei sillä silleen niin kuin yleisin ei niinku tavallaan kuulukaan olla siinä itse jaksossa sillä tavalla mukana, että mietittäisiin koko ajan, että mitä niinku nyt ö, joku ei halua kuulla tai niin kuin Se menee sen keskustelun ehdoilla tavallaan, koska me ollaan ainoat ihmiset tässä huoneessa mm. ikään kuin. Mut sit samalla ois myös, totta kai se on niinku erittäin oleellinen ja niinku ihan niinku keskeinen osa tätä, että onko tämä kuuntelijoiden mielestä mielenkiintoista. Ja. Mutta sitä, sitä kehitellään, se on yksi iso asia tälle vuodelle ja, ja katsotaan, mitä muuta keksitään ja, ja tota vähän eri kokeiluja ja samalla tavalla, kuin ollaan tähän mennessäkin tehty, niin, niin kehitetään tätä hommaa ja jos nyt joku haluaa jotain kiinnostaa, niin, niin tämä on ehkä ollut, tämä viimeinen 12 kuukautta ollut kyllä, niin kun, se on ollut tosi hienoa kasvun aikaa, että se, että oikeasti niin voi konkretisoida sen kuuntelemäärän sillä, että viime vuonna 2019, siis ei viime vuonna, mutta mut lokakuu 2019, niin oli joku 7 8 000 kuuntelukertaa siinä kuukaudessa. Ja viime vuonna marraskuussa oli 107 000, niin 12 kuukaudessa niin on tapahtunut tosi paljon. Ja me ollaan ihan eri mittakaavoissa. Se ei nyt tarkoita, että joka kuukausi vielä olisi 100 000 soittokertaa, mutta se alkaa läheneä sitä pikkuhiljaa. Ja se on aika iso, iso määrä. Ei ne ole kaikki yksittäisiä ihmisiä, moni kuuntelee vanhoja jaksoja näin, mutta se on kuitenkin iso, iso kasa. Ja ihan niin kuin tilaajia, kun katsoo eri kanavissa ja seuraajia, niin se on, se on kasvanut tosi paljon ja se siinäkin alkaa niin kuin, pikkuhiljaa olemaan vastuu siitä, että rakennetaan joku semmoinen tapa, millä meillä voidaan olla aktiivisempi sen suuntaan ja, ja tota, kaikki kommentit, jotka on tullut, tosi tervetulleet sekä tullut niin kuin, pala hyvää palautetta ja välillä tulee kommenttia niin kehitysehdotuksiin, nekin on niin kuin, älyttömän tervetulleet. Sitten paljon tullut nyt viime aikoina Niitä saa millä laittaa lisää. Koska... yksi, yksi kutsu johonkin niin tappeluun tai muista, mikä täällä oli. Niin kuin, saa laittaa, ei guess voidaan mennä sparraa, mutta ei, mä, mit, ei kiinnosta mennä tappelemaan kenenkään kuuntelijankaan. Niin, se, ei. sekin, jos, joo, voitte haastaa, jos isäkin jutut väsyttää niin kuin mua välillä, niin voitte haastaa. haastaa. Tuota, mutta mut siis, niin kuin hieno, siis uskomattoman hyvä käyrä käynnissä ja tämä homma, homma, kasvaa ja Suomen podcast-kenttäkin kasvaa, ettei tämä nyt pelkästään mitenkään meidän, hyvyyttä on, mutta tässä on se, että ollaan pystytty julkaisemaan jaksoja aika tiiviisti ja, ja säännöllisesti, ja se on ollut, ne on löytänyt oman kuulijakunnan, se, se kuulijakunta kasvaa viikko viikolta, ja se, mikä on näissä kiva, on tavallaan kuitenkin se, että, että meidän ensimmäiset jaksot, vaikka ne on ehkä haastatteluina huonompia kuin mitä ne on nyt, niin siellä on monta hyvää jaksoa kuitenkin, ja no. ne on kuitenkin tosi relevantteja. Se tieto niissä ei ole hirveän vanhentunutta, koska me ei puhuta vieraiden kanssa hirveän usein päivän polttavista aiheista. Ehkä koronakevään alussa puhuttiin vähän enemmän koronasta, se oli aika luonnollista, mutta sitten sen jälkeen niin ylipäänsä aiheet on ollut aika pitkälti semmosia, että sä voit kuunnella niitä nytkin. Ja, ja tarkoitus on jatkaa samaan, samaan malliin ja se on kiva, että joku, joka nyt löytää, löytää vaikka uusimman jakson kautta tänne niin voi mennä ja kuunnella. Ja sitä näkee kyllä, että moni on tullut ja sitten on aikannut joku on kuunnella viikon aikana 30 jaksoa tai jotain vastaavaa. Niin se on kiva nähdä, mm. Ja se on ehkä tämän, tämän podcastin niin kuin hienos, miksi tämä voi kasvaa tästä vielä aika paljon isommaksi. Ja meillä on pari muutakin ideaa, mitä voidaan kasvaa ja pari yhteistyötä ehkä tulossa. Ja katsotaan, mitä niistä voi kertoa ja jos pystyy kertoa, meneekö maaliin oli vai Tuli hyvin ei, strateginen tuo mut... ehkä. Niin, ei voi vielä sanoa. Ja ei mikään ei ole varmaa, mutta pyritään tietenkin kehittymään, kasvattamaan ja, ja tosi mahtavaa, että kaikki on, on mukana. Ja, kuuntelee myös juhlajaksoa ja tota, katsotaan, mitä tänä vuonna keksitään. Mutta sama, sama juttu vielä, että tapoja, millä, millä tätä podia voi auttaa, jos siitä tykkää, niin, niin on loppupeleissä aika yksinkertaiset asiat. Että joo, voi laittaa suoraan palautetta ja jutella meille ja, ja yritetään fasilitoimaan sitä ja tekemään siitä helpompaa, mutta sitten semmoiset oikeasti helpot asiat, joita mä en itsekään tee, mutta mä oon alkanut nyt tekemään niitä semmoisissa ohjelmissa, mistä mä tykkään itse ja mitä mä kuuntelen, koska mä oon tajunnut nyt tekijänä itse, että niillä on oikeasti merkitystä, kun joku youtuberi pyytää, että tykkää tästä videosta niin se on silleen, että miksi mun pitäisi tykkää, että se on niin aika pieni juttu. Mutta sitten toisaalta mä mietin, että miksi ei, että jos mä tykkään, niin se on aika helppo painaa sitä. Mm -hmm. Ja YouTube-algoritmi toimii silleen, että niin kun tykkäykset siinä videossa on yksi tärkeimpiä asioita sen kasvun kannalta siinä kanavalla, muiden asioiden ohella, mutta se on yksi tosi yksinkertainen asia, millä voi, voi niin kun auttaa sitä kanavaa, että sitä kanavaa voi tilata ja siitä voi tykätä. Sama juttu audiossa, sen kanavan voi tilata ja voi jättää jonkinlaisen arvostelun, jos se on mahdollista siinä kanavassa ja se on niinku tietenkin, kaikkien aika on arvokasta ja mä ymmärrän, että sitä ei jaksa välttämättä tehdä, mutta jos tästä aidosti tykkää, niin, niin. niin se on se ehkä sellainen niinku paras, helpoin, konkreettinen tapa auttaa tätä kanavaa kasvamaan. palvelus, mutta kyllä vaan. Tai siis niin. niinku kyllä välillä, mä tiedän, mitä se meinaa. Usein mä katun videon jo mä jotenkin vellon vaan sinne niinku tunteessa, että olipa hyvä video. En mitenkään reagoi. Se on vaan niinku mun omassa päässä. Se. Niin. välillä se tulee laitettu laikki ja välillä ei. Ja ei se niinku sille kai, että ollut hyvä video tai ei. Se on niin. vaan niin kuin, että nyt... Sit on, silloin kun joku muistuttaa, että ai niin. Tiedätkö, et, ei muista. niin, ei ole mitenkään olla muistuttaa, mutta mä, mä itsekin että se on hyvä väli muistuttaa. Niin. Ja se auttaa. Ja, ja, aina kun siitä on vähän muistutellut, niin se on selvästi lisääntynyt. Niin se niin. on tosi kiva. Ja se kertoo siitä, että ihmiset, kun kuuntelee, niin, niin selvästi moni niistä myös on valmis tukemaan ja auttamaan kanavaa. Mutta me päätettiin kuitenkin tehdä asiasta vähän helpompi kaikille, koska jos se ei riitä se pelkkä palvelus, mikä mä ymmärrän hyvin, niin näitä paitoja löytyy koko M ja L ja tällä hetkellä. Ehkä voidaan keksiä jotain muitakin kokoja, mutta lähtökohtaisesti näitä kokoja vähän ylimääräisiä, niin YouTube-kuuntelijoille nyt pieni. Eli ei lähtökohtaisesti siis vaan M ja L-kokoiset laikatkaa tätä videoa. Ei, vaan kaikki voi nyt <laughs> laikata. Kyllä joku ratkaisu. Ähm, mutta YouTube katsojille, jos nyt kuuntelet audiossa, niin voit tietenkin mennä YouTubeen ja osallistua sitä kautta. laita kanava tilaukseen ja kommentoi sun lempi niin sit sä oot mukana tämmöisen fytycast arvonnassa, jos sä haluat voittaa tämmöisen paidan. Niin äm, tehdään semmonen, semmonen täky, ja, ja, varmaan näitä tulee lisää ja, ja, tota, ehkä jossain vaiheessa tulee näitä paitoja myyntiinkin, jos jotain kiinnostaa näitä Fytycast-paitoja ostaa. Mutta ainakin meillä on nyt siistit T-paidat, niin se on niinku, se on jo jotain. Mutta tota, me pyydettiin tähän jaksoon ei kysymyksiä joo. Ja niin. niitä tuli ja me ajattelimme vastaan niitä, niihin, jotka tuli äskettäin. Sitten oli myös jäänyt varastoon vähän viime kerralla, mihin oltiin luvattu vastata. Niin voitaisiin aloittaa että tämä juhlajakso ihan semmoisella ei segmentillä Tehän tässä. Joo, tässä on ensimmäinen kysymys, että suoraan. William, miten ihmeessä sä pidät sun hiuksista noin hyvää huolta? Ei ole tullut semmoista. Ei Mutta <laughs> vastaa? <laughs> en, mä pidä niistä mitenkään huolta. Okei. Okay. just are. <laughs> mä menen suihkuun. <laughs> Tästä tulee meidän Um, Mä täällä on on kysynyt, että teidän top kolme vanhat jaksot. Ja siltä kulman, että mitä ö, uuden kuuntelijan kannattaa mennä kuuntelemaan. Joo. No, niitä on monta semmoista, mistä itse tykkää, mutta jos ehkä haluaa saada semmoisia, niin kuin, mä yritän ottaa laidasta laitaan. Risto Linturin, Kakkosjakso tai ykkösjakso? Mm -hmm. Ne lasketaan yhdeksi kokonaisuudeksi. Ristolindurjakso, se on puhdasta futurismia. Semmoista, mitä voi tapahtua tulevaisuudessa. Ertoman hyvä. Sitten Syksy Räsänen, vaan koska kosmologia kiinnostaa itseään. Paljon aina kiinnostunut, vaikka siitä ei hirveästi tiedä, eikä voi väittää tietävänsä mitään oikeastaan, mutta se oli tosi hyvä jakso, missä saatiin kysyä just niitä kaikki juttuja, mitä on ihmetellyt pienessä poissa saakka. Ja ehkä sitten kolmas on itselle semmoinen, niin voisi olla, mikäköhän se voisi olla, no Nalle Valdusin jakso oli siinä mielessä, se on vieläkin ehkä se jännittävin haastattelu, mm, Joo, se koska se oli koko... niin alkupäässä Esim. ja ihan muutenkin mm, hahmona ja keskustelukumppanina aika vauhdikas ja haastava, niin se on kyllä, se on hyvä, se on vähän lyhyempi, mutta mut on se hyvä jakso kyllä kaikin puolin, niin ehkä noin kolme tulee mieleen. Niitä on kyllä kymmeniä, mutta noin kolme ehkä nyt tälleen suoralta kädeltä. Mä sanoisin, että öö, no yksi, itse kaikki nämä kolme on itse asiassa loppujen lopuksi aika helppoja. Meillä on tosi monta hyvää jaksoa, mutta mut erityisesti että nyt, nyt kannattaa mennä kuuntelemaan se Anu Kanteleen jakso uudestaan. Mm. Todellakin. Öö, siis onko infektiotautien professori? Hanukantele. Jos puhuttiin siis 2019. Oliko jopa, nyt mä tarkistan, oliko jopa 2019 2018. Tämä on niin kuin tarkka päivämäärä tässä. Eli tuota, jakso on tullut ulos, Satu kanssa, 28. tammikuuta 2019, kaksi vuotta sitten melkein. Eli vuosi, kutakuinkin vuosi ennen koronapandemian alkua. Ja siinä jaksossa me puhuttiin pandemioista. Ja no menkää kuuntele se, koska mm. niin, te tuutte kyllä, te tuutte ehkä yllättymään, ehkä ei. Tota, äh, sitten Hannu Lauerma, ilman muuta. Niin, koska mä en ollut mukana. Niin, onne, Joo. ni, ni, niin, mä olisin silleen, että jos et voi sanoa, että sä et ollut siellä. Mä niin kuin meinasin sanoa jo, että niin kuin, mä, me mä, meinasin äh, olla silleen, että, että sä et saa sanoa Hannu Lauermaa etukäteen, koska first of all se on mun. Äh, tota, mitäs mä sanoisin siitä? Siis koko, koko se tilanne, siis onhan nyt Hannu on Laurema, Nero, niin kuin kriminaalipsykologi, tietää kaiken niin kuin rikollisen mielestä ja silleen on niin kuin teeskennellyt, ei vaan niin kuin, siis... Äh, ei vaan tutkinut asiaa, mutta siis niin kuin ollut, on töissä vankilassa. Siis on, tekee niin kuin, päivittäin vankien kanssa tätä niin kuin, duunia. Äh, ja on, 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 on psykiatrian äh, professori tai tohtori, anteeksi. Ja ähm, siihen on siis ylipäätään se tilanne. No siis tosi, tosi harmi, sä et päässyt sinne. Me ollaan kyllä puhuttu tästäkin tarinasta muutaman kerran, mutta sulla me mentiin siis Turun vankilaan, joka on mun mielestä, onko se nyt, onko se joku Turku tai Riihimäki on niin kuin turvallisuusluokaltaan Suomen niin kuin korkein turvallisuusasteeltaan siis. Ja, eli siis, et, et pitää niin vähintään olla henkkarit mukaan, jos päästä sisään. ne Niin, se oli harmi. Mutta se itse jakso oli siis, ylipäätään mä mennä vankilaan oli, oli aika niinku siisti kokemus silleen, toinen lause, mitä mä en usko, että mä ikinä sanoisin, mutta siis niinku silleen, niinku pääsi vierailemaan sinne. Mm. Ja se oli ylipäätään vaan se niinku ilmapiiri, että ja sekin oli tosi alkuvaiheessa, ei ollut vielä niinku tottunut tähän podcastin tekemiseen silleen kauheasti ja kaikki oli kauhean uutta ja näin, ja oli tosi jännää vaan tehdä tämmöinen road trip Turkuun ja, ja sit Muistaakseni, siis mä muistan sen kanssa, että tässä on itse asiassa kommentti siinä videossa, ja se on tosi hyvä huomio, koska meillä me meil tuli itsekin se huomio siitä, että se alkoi vähän semmoisena, että Hannu siis teki duunia, siellä toimistossa ja kysyi meiltä, että mä yritän nyt tähän mun Hannun, milloin on valmis? Tiedys, mä olisin, joo, me vähän vielä viisi minuuttia kestää, ehkä me vaan valmistellaan näitä ja näin. Okei, no mä menen vielä tuonne tekemään vähän töitä. Sitten mä olen, että okei, joo, vähän jännittyneitä sillä, että okei, me vaan. Ja sitten me mennään sanomaan, me ollaan viisi minuuttia laitettu kamoja kasaan siihen ja tehnyt kaikki valmiiksi. Me ollaan siltä, ihan, että no niin Hannu, nyt kaikki jees, vuoden alta jakso, silvä. Mutta edelleen vähän semmonen tota, skeptinen. Eikö se vaan aika hyvä Hannu? Eikö toi ihan ok? Joo, ihan hyvä. Mä en ole tavannut Hannu. sattuneesta syystä, syistä, mutta joo. mutta sit edelleen on vähän semmonen fiilis. Samoin sä olit siellä samoin tehty komppaa, et, et, että Hannu oli vähän semmonen skeptinen niinku, asenne ehkä. Et ketä nämä, niin on tullut tänne mun toimistolle juttelee jostain kriminaalipsykologiasta? Mitä ne tää tietää? No, tai mitä mit, on no, 16-vuotiaita? Ja tota, ja siinä kesti ehkä 15-20 minuuttia, kunnes niin se että Aa, ei tämä olekaan niin huono juttu. Tää kysymys on ihan hyvin. Ja sitten niin huomasin, että alkoi niin kuin innostua siitä ja, ja, ja se, se keskustelu lähti oikeasti rullaamaan. Ja mulla oli, niin kuin se, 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 se niin äänen sävystäkin huomaa sen eron. Se on tosi siistiä. Totta kai sitten taas, taas loppui silleen, perinteiseen Hannu-tapaan, että et, kiitos. Ja sitten se vaan lähti takaisin toistaan tekemään hommia, koska hei, työt jatkuu. Niin, hommia on. Mutta se oli tosi upea, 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 kokemus ja keskustelu. Eikö me ja... kutsutaan se uudestaan? Se olisi tosi hienoa, koska mulla jäi, niinku Hannu on ihan ihmisenäkin mieleen vieraista ihan erityisellä tavalla. Siis tosi niinku vaikuttava ihminen ja fiksu kuin mikä. Ei yhtään. Meillä tulee välillä, että niin kuin, ja tavallaan kaikkea. Ei yhtään täytä sanaa. Se, ja sekin on merkki jonkinnäköisestä niin kuin Jep. älykkyydestä. Jep. Ja sitten viikajaksot Öö, mitä, mitä mä haluaisin suositella, on tota, öö, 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 ehkä mä sanon semmoisen niin kuin jokerin, mä sanon sen salasuona, semmoisena mm, joku jokerina. Se on kyllä hyvä jakso. Se on kyllä tosi hyvä jakso. Ja, ja kanssa, koska on helppo niinku heittää näitä niinku isoja nimiä. Niin, ja sen piti olla paperilla kuitenkin ainakin mulla vähän semmonen, no niin, Tiissa on kutsunut tänne nyt jonkun niin, siis silleen, että okei, tehdään. sitten se oli ihan älyttömän mielenkiintoinen keskustelu. Kyllä, ja joo. rautti tosi paljon, niin kuin, niin niin mutta ylipäänsä rautti paljon sitä, että mistä tietyt asiat yhteiskunnassa ylipäänsä johtuu. Mm. Niin se oli, se oli tota yllättävänkin mielenkiintoinen. Ehkä siksi se on jäänyt mieleen. Just, kyllä. Ne on ne kolme. Kyllä. Niitä vaan kuuntelemaan. Siellä on muita, muitakin, äh, mutta tota, niitä, niitä haltuun. Äh, sitten on tullut kysymys, Har ni että att göra ett på svenska? No toistaiseksi ruotsiksi. Ollaan kyllä puhuttu siitä oikeastaan, että voitaisiin ehkä tehdä ruotsissa jotain, mm. koska tämä formaatti varmaan toimisi sielläkin. Ja meillä on tulossa niin jakso tässä kevään aikana Dagens Industriin päätoimittajan kanssa. Niin. Mutta se on englanniksi, koska ajateltiin kuitenkin, että kuulijakunta kai. on, on suomen, suomenkielinen, niin se, että me tehdään ruotsiksi tälle olemassa olevalle kuulijakunnalle, niin ei palvelu oikein ketään. Se Pari semmoista on, on ollut. Joo. Esimerkiksi oulas perusta perustaja Anders Wiklöf, niin ollaan mietitty. Mutta se tähtää sitten kuitenkin vähän eri kohderyhmään, niin toistaiseksi ollaan keskitytty. me tehtiin myös jonkun verran englanninkielisiä jaksoja, mm -hmm. Slashin niin kuin osalta ja niitä julkaistiin mm -hmm. omissa kanavissa ja ollaan tehty muutamia muita kokeiluja, mutta selvästi meidän kannattaa keskittyä kuitenkin pääosin suomenkielisiin jaksoihin, koska meidän kuulekunta on pääosin sitä ja just tähän me. podcastiin tottuu suomenkielisenä podcastina ja ollaan linjattu se ja se oli varmaan yksi hyvä linjaus viime vuonna ja sitä kyllä jatketaan. Pääosin varmasti puhutaan ihan suomea, eikä niin, englantia. Niin, just se, että, että se aina kielten sekoittaminen tämmöisessä niin sisällössä on vähän niin ifi. Ja, ja mä luulen, niin että moni suomenkielinenkin, vaikka olisi ihminen, joka osaa englantia, niin se saattaa tuntua vähän odottaa, että miksi tämä nyt yhtäkkiä tekee englanniksi jaksoja. Ja se ei ole yhtä tut, ei kuulosta tutulta. Ei ole samaa. Ei ole niin. Eikä se ole samaa? samaa. Se niin. on ihan eri, kyllä se muuttaa luonetta silloin. Mutta mut, mut, mut sitten taas toisaalta, kyllä me niin kuin jossain vaiheessahan niin kuin Suomi menee ehkä vähän pieneksi, jos mm. tätä tehdään vielä moniin vuosiin. Ja, ja, onhan meillä nytkin ollut siis Adam Grant ja mitä muita, Orek ja näitä muita jaksoja, mitkä mit, ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin niin. tähän englanniksi. Eikä kuin, eihän se e, niin kuin, olisi ollut huonompi vaihtoehto, vaan kieltäytyy koko ti, tilaisuudesta. On paljon sellaisia jaksoja, mitkä mielellään tekee. Ja ehkä niin. ne sitten löytää oman, oman ja kanavansa pikkuhiljaa. Niin. ja Slash on nyt onneksi pysynyt paikkaa vähän sitä rakkoa, äh, rakoa, että me tehdään kyllä. sit siellä todella mielenkiintoista ihmisten kanssa pelkästään englanniksi. Pen, taas. pelkästään englanniksi. Ja, ja se tuota, on ehkä ihan hyvä jako ollut. Mutta en mä tiedä, että kyllä me voitaisiin tehdä joku yksi jokerijakso joku ruotsiksikin. Miksi ei? Mm. Tai siis, että ei, ei mua haittaa semmoinen, mä oon sitä mieltä, että ei, niin kuin, ei futukästissä kannata tulla kaksikielistä podcastia välttämättä. Hei. Tai siis se, se ei vaan, mitä toimiksi. Mutta niinku, tässäkin kysymyksessä kyllä on, että en avsnit, tai no, et avsnit, mm. sorry aspartanen, mutta tota, niin, siis kyllä mun mielestä, miksi ei? Niin, katsotaan, miksi aika ei? näyttää. Miksi ei? Tämä on meidän podcast, jos me haluamme. no ei, mutta, mutta siis, mutta, niin, kyllä, miksei? Niin. miksi ei? Sitten Mikael Alaviiva Bloomberg on kysynyt, että tota, mitä medioita me seurataan säännöllisesti. Tota, Oi. Öö, mä oon aika huono seuraamaan, ollut aina seuraamaan tosi säännöllisesti tiettyjä juttuja. Pyrin, mä luen vähän sieltä täältä ja pysyn ajan tasalla. Sitä kautta voisi varmaan olla enemmän ajan tasalla. Yksi vaiheessa oli silleen, että pyrki välttää uutisten luke lukemista liikaa, koska se huomasit, että siihen voi mennä yllättävän paljon aikaa. Se huomaa. Ja sitten ja sit siitä ei oikeasti saa niin paljon irti kuin mitä luulee. Et, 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 että se, että lukee jotain tiettyä statistiikkaa jostain tai joka minuutti päivittyvää seurantaa jostain, niin, niin mä saan sen yhteen vero, ja mä tiedän siitä yhtä paljon. Että se, että niin. kuluttaa kaiken aikansa sen seuraamiseen ja se, se, on oma stressimomenttinsa senkin suhteen, niin Jotenkin todennut, että se on itselle, ei sovi, ei ole aikaa semmoiseen, eikä ole kiinnostusta suoraan sanoen, mutta että kyllä mä pyrin lukemaan aina, aina kuitenkin, aina kun ehtii, viikonloppuisin varsinkin, niin, niin Hesariin, jonkun verran, tietää, tietä, tietää, tietä, mitä tapahtuu Suomessa ylipäätänsä ja, ja tietenkin vedetään yhteen tiettyjä asioita. Pystyy seuraamaan vähän korona-uutisia tämmöistä. Financial Times ja Wall Street Journalia ja tota, Washington Postia. Siinä on ehkä ne, mitä jos menee ja kauppalehteen. Siinä mm. on ne ehkä viisi, jos avaa koneen ja haluaa lukea uutisia. Noin ne viisi, minne mä menen ekana. Kyllä. Joo. Joo, kyllä, noit, niin kuin, mä luen tosi paljon valtamediaa. Siis se on niin ku, niin ku, ehkä tukipilari sille niin kuin ymmärryksille, että miten, näistä, miten, eri aiheista keskustellaan maailmassa. Että, niin kuin, että, että, jos ei siitä olisi perillä, niin sitten ei ole niin perillä oikein mm. mistään. Niin Hesario on niin suomalaisia Hesari, kaikki nämä niin kuin, Välillä, kyllä mä oon niinku seurannut jotain niinku uusi Suomi, niinku saatan lukea joku yhden artikkelin sieltä aina välillä. Siis, kun mulla oli yksi tuttu, joka oli siellä toimittajana, niin satuin vaan niinku tykkäämään siitä, että mä niinku välillä vaan availen niitä. Siis mulla on semmoinen fiidi, josta mä niinku vähän niinku painelen aina välillä. Ja sit, ja sit osa, osa niinku siitä ei ole mitään tietoista semmoista, että niinku mä oon nyt valinnut nämä mediat, vaan sanon, niinku, että okei, no tossa on joku, joku niinku media, jota ihmiset lukee – niin on vaan kiva olla jotenkin perillä siitä, mitä muut ihmiset ajattelee. Vähän sama logiikka, kun mä, kyllä mäkin, mä luen, jos puhutaan niin kuin kansainvälisestä mediasta, niin totta kai BBC ja, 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 New York Times ja New Yorker ja, ja Slate ja Foreign Policy ja Wall Street Journal, Washington Post, kaikki tämmöiset. Mutta kyllä mä luen, niin kuin, kyllä, kyllä, mä avaan Fox News. mä avaan, avaan Breitbartinkin joskus aina silloin tällöin, vaan niin kuin katsoin, että miten näistä puhutaan ja, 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 ja missä niin kuin keskustelu menee eri skeneissä ikään kuin. Ja, ja mun mielestä se on niin kuin hyödyllistä tietää, että mikä niin kuin se koska on aina se elementti, että niinku, okei, okay, mitkä on ne faktat, mutta myös se, että millä niinku termeillä niistä asioista mm. keskustellaan, keskustellaan. Tota, ja sit, mutta sitten kans, että että tota, ei se so ole pelkästään, tota, mä, niinku, mulle Twitter on aika isosti kyllä myös, tota, että niinku, saattaa jollain niinku, avainsanalla etsiä vaan, niinku, että miten Miten niin, niin kun, mikä trenda ylipäätään. Niin, miten mölistää näistä asioista Kyllä. nimenomaan. Se, mä tykkään seuraa sitä. Mä en silleen enää joskus teinen oli kiva niin kuin osallistukas, mutta ei, se, on, he on, ihan eri progis. Mutta sitten tota, sit podcasteja, moni podcasteja, missä keskustellaan näistä jos hitaasti. Ja mm. joskus vähän niin aiheita. Mä tykkään kuunnella podcasteja. Mä lasken nekin tavallaan mediaksi. Mm. Tai niin kuin, Ja, ne. ja kirjat. Jos Ne ja... tulee viikoittain, niin se on säännöllistä seuraamista sekin. On. Mutta mut kun mä en, mä en silleen en mä, tai totta kai mä jaottelen mediat medioiksi, mutta koska kaikki, on, kaikki, niin kun, kaikki, kirjat, podcastit, artikkelit, mediat kulminoituu niin niin maailman ymmärtämisen ja kokonaisuudeksi. Ja tiedon, niin, loppupeleissä on. Just näin. Et, et niin on, silleen mä en niin yritä erotella niitä. Mä, mä, en halua, että yksi näistä osa-alueista on vahvempi kuin toinen. Niin aika liian vahva kuin toinen. Et on hyvä muistaa kaikkea. Itsellä niin vähän liian ehkä voisi lukea vähän enemmän sitä ajankohtaista mutta toisaalta sitten joka viikko kuitenkin jutellaan jostain ja pystyy olemaan suht hyvin perillä asioista. Kuitenkin tuntuu, että ei ole valtavaa vajetta omassa yleistietämyksessä kuitenkaan ei näiden asioiden suhteen. Mut niin, niin mä heitin ollaan... tuon jutun siinä mutta Ei, Mutta ei aina, mut aina voisi niin, tietenkin enemmän, haluaisi ehtiä että ehtiä väärä sana, mutta mut ei vaan priorisoi sitä, priorisoi ehkä duunin ja sitten kunnon aikaa niin Mä kuuntelen tosi paljon äärikirjoja tällä hetkellä. Se on nyt vaan se, joka tällä hetkellä toimii ja kiinnostaa. Ja kyllähän niin kuin joku tosi hyvin kirjoitettu kirja niin antaa tosi paljon, tosi paljon ää, uutta. Ja se, se ei ole niin aikaan sidottu, että mä kuuntelin tällä hetkellä kirjaa nimeltä Tappolista, joka puhuu siitä, että miten Kremlia ja Putin salamurhaa oikeasti, semmoisia loikkareita ja oligarkkeja ja muita vastaavia. Ja, mutta se ei ole vaan semmoista, mitä lukee uutisista, että välillä on jotain epäilyksiä tai sitä ei pysty vahvistamaan, tai se on, se on ohi asia, vaan tämä on systemaattinen kertomus eri hahmoista ja, ja se on todella hyvin kirjoitettu. Suosittelen tosi vahvasti tätä kirjaa Ää, koodilla Food Nextdoorista. Varmaan vieläkin mm. muuten saa <laughs> kokeilujaksoja, niin, tuota, jos okay. kiinnostaa. Niin... Mutta tappolista, Sitä mä kuuntelen, kuuntelen tuota tällä hetkellä ja se on, se on kyllä ollut hyvä. Niin. Uutisissa on se huono juttu, että uutisia pitää tulla joka päivä, kun taas kirjo ei pidä tulla joka niin. päivä. Kirjoja kirjoitetaan silloin, kun on jostain, mistä kirjoittaa, niin. mutta kun uutiset pitää tulla joka päivä. Niin, niin, niin sit, Siksi se laatu vähän vaihtelee niin. tietenkin, se on ihan selvää. Niin. Jos meidän pitäisi tehdä joka päivä podcast, niin varmasti kolme kertaa viikossa vähintään olisi todella huono podcast. Niin, nimenomaan. Enkä sano nyt, että kolme kertaa viikossa tulee tosi huonoja uutisia, mutta kyllä se välillä vaihtelee se taso. Mutta siksi pitää olla tämä niinku kontekstin ymmärtäminen, että niinku mihin, ja va, välillä se on vaikea myös uutisten tekijöillekin, jotka on sen ammattilaisia, kyllä. että niinku mikä, mitkä juuttuu, mitkä niinku on oikeasti sellaisia asioita, mitkä on relevantteja, mm. ja miten tämä asetellaan tähän isoon kuvaan ja näin. Ja no. Uutiset on vähän tämmöisiä hajanaisia bittejä eri informaatioja, ja sitten niinku ei, ei, ei tiedä, antaako mediat samalla sulle niinku työkaluja, että miten sä käsittelet tätä kokonaisuutta. Niin. Ja sitten mä mietin paljon, että haluaisin lukea enemmän niin talousmedioita ja sijoitusuutisia, jotta mä voisin ehkä aktiivisemmin sijoittaa. Ja sitten miettii, niin että oma filosofia on aika passiivinen ja aika niin kuin, pitkäjänteinen. Mm. Niin sitten tavallaan, miksi ruokkii sitä omaa sijoitusfilosofian niin vastaista toimintaa lukemalla tosi paljon koko ajan pieniä uutisia yrittämään löytää jotain arbitraasimahdollisuuksia, mikä on ihan naurettava ajatus, koska tekoäly lukee kaikki uutiset ennen kuin ne tulee yli ulos ja on reagoinut ja sit, Tai sitten sulla on joku hedge fundi, jossa sulla on vain kymmenen interni, joiden tehtävä lukea niitä uutisia. Mm. Että se, että sä luulet, että sä voisit olla jotenkin informaatiossa edellä muita, niin se on ihan naurettava ajatus. Ehkä Suomessa pystyy jossain mikromarkkinoilla, vähän teottamalla markkinoilla pystyisi tuohon, mutta sitten pitää myös tehdä sitä ammatikseen. Ja mä en ainakaan vielä sijoita ammatikseen niin sitten tavallaan se, että lukee vähän, katsoa minne maailmantalous on menossa. Okei, nyt tuli uusi, nyt tä, tämmöistä tapahtuu Jenkeissä, tämmöistä stimulus on tulossa. Stimulus-checkia. Stimulus, mm. stimulus, -stimulus <laughs> niin tämän tyyppistä totta kai, mutta et se, että missä se just nyt liikkuu liveissä. Eilen kyllä Samuel laittoi sinne meidän WhatsApp-ryhmään, että kapitol, tai kongressissa tapahtuu Joo. vähän Thomas. Hui huikeita juttuja. Thomas niin, niin Thomas, sorry. Niin, ää, kyllä mä sitä seurasin hetki, että mitä täällä tapahtuu niin kuin livenä. Sitten jossain vaiheessa totesin, mä katsoin, että markkinat ei reagoi. Ketään ei ole vielä toista. Tämä ei ole oikein. No siis on. Mut nyt on. Niin. Ei, mutta siis silloin kun mä luin. Ja mm. tota, sanoit, että okei, okay. että tämä on mielenkiintoista, mutta niin kuin, ei mitään tule tapahtuu mitään ja sitten Se on vaan mun asenne kaikkea tämmöistä kohtaa. Et ei, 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 niin, niin kuin... jos markkinat ei reagoi, se ei ole aitoa. Ei, mutta siis tavallaan <laughs> sit se on vaan silleen, että okei, okay, mä voin seurata tätä livenä, mutta se ei muuta yhtään mitään. Niin, se herätä aamulla ja mä lukea yhteenvedon. Ja näin mä teen. Niin, että se, että menee semmoiseen moodiin, että seuraa jokais maailman tapahtumaa livenä, niin se voi olla mielenkiintoista, mutta mä luulen, sen päälle vähän haitallista. Joo, joo, mä, ton mä ymmärrän. Ja siis, siis, se, että sä seuraat cnn feedia Capitol Hillin tota, valtaamisesta kolme tuntia, ei ole niin informaation hakemista, se on kriisipornoa. Niin, nimenomaan se viidettä. Niin nimenomaan. Et, et siis, et, jos sä vaan haluat sen tiedon siitä ja sulle, sulle, ei ole niinkään väliä ehkä niin henkilökohtaisesta tai ammatillisesta syystä, että sä tiedät niin heti, mitä tapahtuu, niin sä voit nukkua hyvin sun yöllä ja lukea aamulla, että mitä on oikeasti tapahtunut. Niin tiettyjen ihmisten tuuli tietenkin seurata sitä, se on täysin Siin. eri asia. Mutta tavallaan tämmöisiä ajatuksia ehkä itse on, on median seuraamisen suhteen. Niin. minä kysymykseen. Mennään vuonna. Haluatko valita? No tässä oli Crash.fi, onko podcastoista teille työkalu vai itseisarvo? Mm. Eli jos tulisi näppärämpi tapa, vaihtaisitteko? Mä oletan, että tämä tarkoittaa siis sitä, että jos tulisi näppärämpi tapa käydä tämmöistä ehkä keskustelua mm. ja sivistää itteensä tai, tai niin kuin ylipäänsä hakea se sama tunne, mikä podcastaamisessa tulisi, niin vaihtaisinko? Että onko tämä formaatti jotenkin itseisarvo? Ja mä sanon, että toistaiseksi se varmaan on osittain vähän itseisarvo jotenkin vieraiden kanssa – koska tämä formaatti nimenomaan mahdollistaa sen kysymyksen asettelun ja sen paneutumisen tiettyyn aiheeseen eri tavalla kuin jos me tehtäisiin tätä radiossa, tv tai muissa vastaavissa medioissa. Ja sitten toinen aspekti on siitä, että me ei varmaan saataisiin näitä kaikkia tyyppejä vaan. Totta kai me vielä kaikkein mieluiten varmaan kävisin näiden kanssa ihmisten kanssa vaan illallisella. Joka, joka päivä lounalta illallisen, Suomen mielenkiintoisen ihmisten kanssa ilman mitään mikkeä, ilman tarvitse miettiä yhtään, että tämä pitää mennä jonnekin ja pitää kuulostaa puoli fiksulta. Totta kai ei se ole se paras, mutta kun Suomessa on aika harva semmoinen ihminen, joka pystyy kutsumaan kenet tahansa, joka ei edes pystyisi kutsumaan tämän listan ihmisiä, mitä me ollaan kutsuttu yksityishenkilönä. Niitä on oikeasti aika harva ihminen Suomessa, joka saisi tämän kaartin tulemaan lounaalle tai illalliselle. Niin siksi tämä on, on formaattina aika itseisarvo tällä hetkellä. Joo, kyllä. Tavallaan mä oon mennyt, mä, mullakin on toi tosi korkealla. Tää, tää tai siis toi niinku se, että, et olisi kiva vaan niinku tavata nämä ihmiset. Se on iso niinku motivaatio tekijätä, podcastin tekemistä. On vaan niinku kiva päästä itsekin keskustelemaan näiden ihmisten kanssa, ja se on yksi tosi iso eteenpäin vievä voima. Mutta nyt kun tätä on tehnyt kolme puoli vuotta, niin, niin on tästä, täst on nimenomaan tullut siis, en mä tiedä enää, olisiko se kivempaa olla tässä ilman näitä mikkejä. Jotenkin tämä tää, tää, tuo tähän jotain. Mutta mut sanotaan näin, että tämä Crashin kysymys, kiitos, niin, öö, tämä on, on, niin helppo todistaa vääräksi. Että jos mä nyt sanon tässä, että niinku tämä itse on itseensä niin sitten se voi tulla heti totta että no, meillä on tämmöinen juttu. Ja sit, ehkä se on parempi. Niin. En mä silleen tiedä. Et siksi niinku, et, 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 et ehkä, mä, ehkä mä siitä sanomasta, että tämä että podcast-formaattina on itseensä mutta se on nimenomaan se keskustelu. Että niin. niinku saa, saa, vapaan, jollain tavalla filteröimättömän, editoimattoman keskustelun ulos ö, rennossa tilassa ö, tota, fiksuun ihmisen kanssa, joka mahdollistaa tämän sisällön ja sitten sen niin kun laajan niin. jakamisen ja ynnä muuta. Se on niin. tavallaan, Kyll, totta kai, Tereus voi keksiä paremman. Niin, tämä on tämmöinen keskustelun luontimekanismi mm. tämä podcast loppupeleeseen sen monimutkaisempaa on. Ja sen, sen ympärillä on yhteisö, joka kuuntelee sitä keskustelua, joka ehkä tekee siitä keskustelusta vielä relevannimman, mm. koska sitä kuuntelee enempi ihminen. Se voi vaikuttaa enemmän, enemmän siihen tapaan, joilla ihmiset ajattelee, mm. kai silläkin on jotain arvoa, mutta jos miettii, että jos nyt tulisi tarjous, että mä saan meidän kaikki vanhat vieraat ja tulevat vieraat tästä kaksi vuotta eteenpäin ja mä saan tämän saman fiiliksen aikaiseksi ilmoittarviin mikkejä, niin mä tiedä, että pitäisinkö mä mikit päällä, ehkä, ehkä pitäisin kuitenkin, koska kyllähän se, se mitä ollaan luotu ja miksi tämä kasvaa, on nimenomaan kuuntelijoiden takia ja on se, sekin on hieno ilmiö, että tota, kai tässä, kai tätä nyt, ei me varmaan tätä tehtäisi, jos pelkkä keskustelu Kiinnostus. Mä luulen, että joku aspekti tästä on tietenkin myös sitä, että tätä on tosi kiva tehdä myös muille kuin itselle. Mm. Mä luulen, että se, siinä on, siinä on. On, siis siis se on tosi, tosi, iso osa sitä, mä luulen. Kyllä. Ää, ja tietenkin jatkaisin näitä keskusteluita, jos olisi mahdollisuus siihen, mutta se, tosiaan se on se, että niihin ei olisi mahdollisuus ilman tätä podcast-formaattia ainakaan samassa laajuudessa. Niin, niin silleen. Sitten siellä oli vielä jotain viime kerralla jotain kysymyksiä. Tota, täältä oli, silloin viimeksi puttiin. Mutta kyllä mä voisin vastata, sä et halua vastata tähän kommunistikysymykseen vai? No voidaan me vastata siihen. Mä haluan vastata tähänkin. Öö, Tämä jäi tästä. Eli mistä johtuu, että kommunistinen ajattelu on niin kovin suosittua taas kerran ja varsinkin nuorilla? Tavallaan mä en edes tiedä, mitä mä sille lähestyn tätä kysymystä, koska mä en tiedä, mitä tässä tarkoitetaan. Et niinku mi et kun en mä niinku, kun mä en sille näe mitään niinku isoa stalinismin takas nousua, niin kuin ainakaan mun kuplassa, joka on tämä niin ehkä suomalaisessa skaalassa enemmän niin vasemmistolainen kupla, tai helsinkiläinen niin punavihreä, mistä puhutaan, whatever. Öö en mä tiedä, onko se näin. Mutta siis niinku, mä luulen, että tätä tarkoitetaan jollain tavalla. Tämä on tosi vaikea kysymys sinänsä vastata, koska mä en tiedä oikein. Koska... Mä en usko, että siinä tarvitaan kommunismia ihan noin pahana. Mä luulen, että se on enemmän sosialistista ajattelua tai tämmöistä niin, tai siis tosi kuka... vahvaa tasa-arvoajattelua, mutta se on mut mä, maalattu tuon termin taakse. Mä, niin, ehkä se on, mutta kun mä kuulin viime, viimeksi... Äh, mä mä luin jonkun kommentin siitä, että miten oli, puhunut siitä, että translaki pitäisi uudistaa Suomessa. Mm. Ja sitten sitä kutsuttiin kommunismiksi. Niin mä mä en enää tiedä, miten näitä sanoja käytetään. Niin, mäkään. Mutta tota, mut, mut ehkä se on, ö, riippuen vähän, että mitä, mitä, se ajatus on, niin ehkä se on yhdistelmä jonkunnäköistä niin kun, ö, Siis ainahan niin kun, akatemiassahan on, niin niin on tämä hyvä kirja, onko Mark Jacobi tai joku tämmöinen amerikkalainen tutkija on tutkinut sitä, että miten, tota, ö, tää, niin kun, miten, miten amerikkalainen älymystö on kehittynyt Vuosi, viime vuosisadan aikana, niin, niin siinä on mielestäni hyvä hyvää niin selitystä siitä, että miten niin tämmönen akateeminen ympäristö on ottanut öö, tai miten se niin kallistuu niin vasemmalle niin ihan järkeen syyistä syistä. Sitten ehkä jonkunnäköinen historiallinen unohdus tai se, että on, niin uusi sukupolvi ei ole kokenut sitä huonoa voi olla, että siinä on sitäkin paljon. Ja sitten Ihan varmasti myös, että se on semmoista niin oireilua tämmöisestä niin liberalismin oikeista ristiriidoista ja oikeista niin ongelmista, jotka ihan kieltämättä on olemassa. Että jos niin alkaa väittää, että kaikki, että jos niin kuin alkaa kritisoimaan niin kuin liberaalia markkinataloutta, niin, niin että jokainen sen kritiikki on kommunismia, niin sitten on, sit on itsekin vähän niin kuin, kallistunut siihen kuoppaan, että me ei niin oikeasti siis keskustella tästä aiheesta, vaan me niin. aletaan vaan huutelemaan. Ja siis Miten ihan tiedä? totta puheen tosi liberaalina kapitalistina, mm. tai ainakin niin pro-markkinavoimat ja vapaa, niin. vapaa kilpailu ja kaikki yrittäjyys ja tämmöiset, jotka, jotka mä uskon, että ratkaisee paljon ongelmia myös vie meitä aidosti eteenpäin, vaikka niillä on omat ongelmansa kaikilla. Niin tietenkin tämmöisessä täydellisessä kommunisti on oma... Siis jos se toimis, niin. niin se teoreettinen charmihan on mahtaa. mutta niin. kun se on niin monta kertaa osoitettu, että se ei toimi, ja se ei voi toimia. Siis maailma rakentuu insentiivijärjestelmien varaan loppupeleissä. Mä haluan nyt sen insentiiviteoreetikon tänne puhumaan. Nyt tuntuu, että ihan sama mitä ajattelee tällä hetkellä, niin se tulee takaisin että mä en tiedä insentiivistä mitään, mm. mutta mä vaan tiedän, että varmaan johtuu jotenkin insentiivistä. Ja... <laughs> Ei, siis tavallaan sille, että se, niin, se on niin. jotenkin semmoinen piilevä asia, jota on, ja niin. sitä on ajatellut, mutta sitä ei ole ajatellut näin konkreettisesti. Mutta siinä on tietynlainen, kyllä mä ymmärrän sen, mikä siinä kiehtoo ihmisiä, että kaikille kaikkea saman verran ja sit tavallaan ohjataan ja homma toimii. Niin. Ja mitään mä, mä, mä olen tavallaan eri mieltä siitä, että, niinku, että se olisi niinku teoriassakaan niin utopistinen charmia. Eihän niinku... En mä sano, että mä oon sitä, mä vaan sanon, että mä ymmärrän, miten sen voi nähdä. Niin, niin. To, joo, joo, ja... joo, joo, mut, mut, siis ei, niin, että ei Mä, mäkin, siis, mäkin on vähän tämmöinen, että, että, että aina silloin kun mä en äänestä, niin mä tykkään niin kuin, miettiä tältä kantilta asioita, koska mun mielestä se on niin kuin, jo, ikään kuin hyvä. Mutta sitten niin kuin, kyllä, vähän samaa mieltä kuin säkin, että kyllä mä nyt ymmärrän sen, että, niin kuin, että, että vapaudet on erittäin, että vapaudet on tärkein, yksi niin tärkeimpiä instituutioita, mitä meillä on niin länsimaissa, ja, ja, ja siihen rakentuu tosi iso itsestään itsestäänselvänä pidetty oletus, että minkälaista meidän elämä on täällä ja, että, markkinatalous on tämän kaiken hyvinvoinnin koneisto ikään kuin ja kaikkea ei tuota voi silleen unohtaa. Niin sitä voi vaan yhtäkkiä poistaa. Ja se on odotettu, suunnitelmatalous ei toimi siinä versiossa tai siinä muodossa, mitä se on tähän asti Jos olisin sanoisin, että suunnitelmatalous ei ole toiminut. Niin, nimenomaan. Muita monta kertaa pitää testata. mutta ehkä tulevaisuus on, tulevaisuudessa varmasti keksitään – vielä toimivampi mm. myös markkinatalousjärjestelmä. Ei tämäkään ole mikään valmis talousjärjestelmä, en mä usko, että kukaan sitäkään tosissaan väittää. Se on niin. ehkä, se paras, mikä tähän asti on keksitty. Se ei tarkoita automaattisesti, että se olisi mitenkään paras keksittävissä oleva. Mm. Mutta saa nähdä, mihin se menee. Mutta kaikki järjestelmät tulee uusilumaan varmasti sadan vuoden sisällä. Mm. Koska jos katsoo, miten ne on uusiutunut nytkin, niin, niin se on ihan selvää, että varmasti tulee muutoksia. Ja toivottavasti ne on sellaisia, jotka vie kokonaisuutta parempaa suuntaa, jotta suuremmalla osalla ihmisiä olisi hyvinvointia. Niin. Ja niin kuin niin monta kertaa ollut, me ei mene siihen keskusteluun, koska sitten menee siihen, että miksi kommunismi ei toimi. Mutta tavallaan mä luulen, että tulee siitä, että se vähän kiehtoo, se on vastareaktio. Ja, ja tota, tämä voi olla, tuntuu, että tämä on etenkin nuorten keskuudessa ehkä nyt semmoinen mielipide, joka nostaa päätänsä. Niin, ja siis mä toivoisin vaan, että tämä, tavallaan tämä Overtonin ikkuna, tai miksi sitä haluaa kutsuakaan, vähän laajennus, niin että meillä olisi niin kuin enemmän tilaa olla fiksuja näistä kysymyksistä, niin. ilman että me heitetään näitä termejä. Niin ilman sitä kun... on niin idealistinen ja ladattu kysymys. Että niin, voidaan, että että me puhua me voidaan... meidän talousjärjestelmässä muuta kuin, että mun kaltaiset yrittäjät alkaa huutaa markkinavoimista ihan täysin näreissä. Ja, ja sitten kommunistit alkaisi, niin kuin, niin. tai whatever alkaa huutaa siellä niin. toisella puolella siitä, että, niin kuin, että sorratte se on, meitä se, se on, se on aika, voidaan... se on hirveän... Niin, se ei ole tehokasta. Se, on niin, se ei ole rakentavaa. Mm. Se ei johda hirveästi varmaan yhtä mihinkään uuteen. Ja tota, siinä mielessä se tapa, millä ITEKIN reagoi siihen vasemmiston nuorten esitykseen, oli ei niin rakentava silloin, kun tehtiin siitä jakso. Niin, mutta mut, mut pyrittiin niin. kuitenkin selittämään, että miksi se ei toimi. Mutta ehkä sekin oli vähemmän provosoiva kuin mitä se näytti olevan. Se oikeasti oli aito keskustelun herättäjä, mutta se vaan se nostaa niin helposti tavallaan, tai saa veren helposti jos se esitetään semmoisella tavalla, mitä se silloin esitettiin. Niin, mutta ja se on vähän pointtikin. Se, se on, on varmaan, ja... mutta sitten niin. se on niinku kuin, se ole paras tapa lähestyä keskustelua. Niin. Mitä niitä vanhoja oli siellä Twitterissä 25. <tri> marraskuuta tulleita, eli kuitenkin silleen ei niin vanhoja äh, puolitoista jos sitäkään. Tässä on Juho Rasan listat, voitaisiin ottaa pari. Totta kai, mä tätä Juho Rasan listat. Haluatko sä kertoa yksi, mihin olette sijoittaneet? Siihen ei taidettu vastata. Um, sipseihin. Nice tukee hyvinvointia. Ja... Oletko niin ostanut yep. taffeliosakkeita vai esterilaa? Ei maa? vaan siis niinku Mä niin. syönyt niitä aika ahkerasti. Okay. Sijoitus äh. henkiseen hyvinvointiin, jos se ei muuhun. Joo. Ja siis tota... Osakkeisiin. Tää huomaa, että mä olen sijoitusammattilaisia. No, no, mitä sä oot sijoittaa osakkeita? Olemassa. Ja bitcoini. Joo, mulla on vähän. Mulla on vähän bitcoinia. No niin, Suomen kryptopoliisi. Iisa Krautio saa virallisesti ottaa kiinni. Onko semmonen olemassa? Ei mä tiedä. – Ei varmaan. Ei, mut siis, siinä ole mitään laitonta. – Ei tietenkään, mutta mut, tota, öö, se on, mulla on kryptoa sen verran, että et, et, niinku kiva, että menee ylös, mutta niinku, niinku elämä ei kaadu, jos, jos kryptot kaatuu niin. tavallaan, se on varmaan siis henkilökohtaisesti. – niin. Se on varmaan kaiken olemassa olevan tiedon valossa ihan hyvä riskipositio, vaikka nyt on mennyt hyvin tässä viimeiset puoli vuotta kryptoissa. Mm. Niin kukaan ei tiedä vielä pitkän aikavälin kehitys siinä, mutta on se tosi mielenkiintoinen ja, ja se, se, on, se on kiehtova. Ää, nyt ylipäänsä, mutta ehkä bitcoin ja ethereum ja tämmöiset niin vähän pitkällä, pidemmällä olevat protokollat, niin varmasti siitä tulee jotain. Se, se on ihan selvä asia, mutta tavallaan mikä, miten laaja ja, ja miten volatiilisti se sitten menee sinne lopulliseen hinnan, hintapisteeseen, mikä se ikinä onkaan, mm. niin aika näyttää. Mullakin on vähän kryptoja, mutta tosi vähän suhteessa, suhteessa, muuhun niin kuin prosentti, Mulla on alle niiden... prosentti omassa alkusta. Okei, okay, niin, niin. Mulla on myös niitä myös niin vähän, että mun niin kuin, uutisten seuranta ja ylipäätään tämmöinen kaikista kryptoista ei niin kuin, korruptoidu sille, että niin onko me ihan paniikissa sen suhteen, että, kuinka paljon mä itse tiedän tässä, koska mun mielestä niin kuin, se on, myös, se on, niin kuin rahan kehittymisen ilmiönä on tosi mielenkiintoinen. Niin on. ja, Mutta se on ja... ehkä ihan hyvä taas. Jokaisessa sijoituksessa on ihan hyvä sille, että ei joudu panikoimaan yksittäisistä uutisista ihan mm. liikaa jos ei tykkää riskistä ja stressistä. Jos tykkää riskistä ja stressistä, niin sitten kannattaa sit ostaa suori. paljon enemmän kryptoja ja paljon enemmän tiettyjä. Mulla on, mä oon ollut aktiivinen ja Tesla-aktivisti sijoittaja kauan, vastoin kaikkea järkeä ja on vieläkin. Ja, tota, se on ollut hyvä kyydys, se voi loppua milloin tahansa. mutta tota, ja osakkeisiin, rahastoihin Joo, ja sitten viiniin. Tää on jännä, selitä tätä. Se on, se on niin kuin semmoinen mun pitkän aikavälin myös teesi, että jos sulla on hyödyke – että sulla on edes hyödyksi, sulla on nautintua luova alkoholi, jota tuotetaan paljon semmoisilla alueilla, jotka tulee olemaan ilmastonmuutoksen runtelemia seuraan 20 tai 30 vuoden aikana. Niin nyt ollaan semmoisessa ikkunassa, missä viimeiset vuosikerrat ja tulevat vuosikerrat tulee varmaan olemaan. Ne on, ne on siis todella hyviä ollut esimerkiksi Italiassa, Pohjois-Italiassa viimeiset Eli vuodet. Eli on insentiivi tavallaan olla torjumatta ilmastonmuutosta. Niin, tai sitten mä nyt luulen, että... Nyt et... mä laitan sut nurkkaan, selitet, että sulla on tästä. Ei, ei, mulla, ei. On. mulla on. Periaatteessa mulla on, niin, no joo, kyllä no se ei, voi, voi sen niinkin ei sanoa, mutta tota, äh, tavallaan se, mitä luultavasti tapahtuu tietyillä alueilla, esimerkiksi välimeren ympäröivillä alueilla, että ne kuivuu mm. enemmän ja enemmän, ja viinin, äh, tota, viinin teko tulee olemaan vaikeampaa niin. siellä. Ja sit sulla on samaan aikaan kasvava keskiluokka ympäri koko maailmaa. Ja viini on kuitenkin semmoinen tuote, joka on ei ole mikään välttämättömyys, vaan se on semmoinen, mitä sä alat ostaa, kun sä pääset tietyn tulotason yli. Samaan aikaan sulla on siis vähemmän outputtia, eli vähemmän tuotantoa, koska, eli me keksitään ihan täysin uusia tuotantomenetelmiä, mutta sitten onko se enää sama viiniä näin. Si Se on yksi riskitekijä tässä. Mutta sitten sulla on äh, isompi tai suurempi kysyntä, koska sulla on isompi keskiluokka kuin aikaisemmin. Hmm. Niin. Äh, se, että sä ostat, hyö, ostat niinku tavaraa, joka, joka tota, helposti autentikoitavissa, helposti säilytettävissä, jos teet sen oikealla tavalla, joka paranee vaan vanhetussaan ja jossa on luonnollinen efekti, että pulloja rikkoontuu ja juodaan joka vuosi. Eli sä saat sellaisen niukkuusefektin joka vuodelta, niin sulla on aika selkeä, jos sä vähän ymmärrät talousteoriaa, että sulla on kysyntä ja, ja tarjonta, niin tarjonta hupenee ja kysyntä kasvaa vuosi vuodelta. Etenkin näitä hyviä viinejä kohtaan, niin tavallaan siinä on mielenkiintoinen tulevaisuuden trendi mun mielestä. Ja jo viimeiset neljä vuotta viinit on tuottanut 10 prosenttia per vuosi, ää, vuosi niin kuin, keskiarvoistettuna vuositasolle, joka kertoo jo, että tämä on jo käynnissä, tämä ei ole mikään niin uusi ajatus, tämä ei mun ei. ajatus, vaan, tämä on asia, joka pienissä määrin, koska se on hauskaa, jos se on, muutenkin kiinnostaa tämä asia, niin tämä on aika hauska tapa tehdä sitä. Mielestäni on tosi jännä ajatus että et, et viini on noin hyvä sijoituskohde, koska mä en ole ikinä ajatellut viiniä noin. Mä oon ajatellut viiniä aika paljon. En, niin. mä en ole ikinä ajatellut sitä noin. Se, se on kaikkiin periaatteessa pystyy sijoittamaan, jos sulla on joku teesi sen ympärillä, miksi sä luulet, että se toimii. Mutta se, se, se oli viime vuoden projekti, minkä mä aloitin korona-aikana ja, ja se, se, mikä siinä on sitten muut hyödyt, on tietenkin se, että sä opit siitä asiasta ää, ja, ja viineistä ja, ja, ja tota, mun, mun suunnitelma on, on se, että et pyrittää, pyrkii niin kuin sama arvon sen verran, että, että voi ostaa sit sillä arvon nousulla, myydä tiettyjä pulloja pois ja, ja ostaa omia lempiviinejä viinejä ja sen nettotuotto on, on vaikka nolla ja sitten sulla on parisadan pullon viinikellari, joka vaan joka vuosi paranee ja kallistuu mm. ja sitten juot sitä pois kavereiden kanssa. se on niinku paras skenaario. Toinen on se, että kaikki menee ihan päin peetä ja se myyt sen pois. Niin. Mutta sitten toivon mukaan pienellä voitolla kuitenkin. Tota, se, on, se, on, ollut semmoinen yksi elementti, mikä on tullut lisää. Ja, ja tota, äm, mutta näitä on vastaavia taiteeseen sijoittaminen. Nykyään mm, voi ostaa osia maailman tunnetuimmista tauluista. Ää, sä voit ostaa niinku jostain pikasson taulusta jonkun murto-osan. Voinko me likvidoida sen? Me oikeasti mennä hakemaan sen itselleen. Joo, sinne se leikkaa. mä haluan sen mun promillen tästä pallasta, ää, taulusta ja, ja, viini, metsä. Niin, sehän, siis on mitä tahansa. Ja se on mielenkiintoista mun mielestä, et, et, et jos uskoo johonkin makrotrendiin niin, ja on valmis ottaa tarpeeksi pitkäaikaista näkemystä, sitten mm. on joko väärä tai oikeassa, siinä näin se menee aina. Ei, niin kuin mikään tässä ei ole mitään sijoitusneuvoi. Niin, niin, ää, ja ehkä viini ei kannata sijoittaa, jos se ei yhtään kiinnosta muutenkaan viini. Mm. Mutta se on ihan hauska, hauska tapa. Kyllä. Mutta ei niin. Sä tiedät tästä paljon enemmän kuin mä, niin kuuntelijat varmaan kiinnostaa niin sun vastaus enemmän. Niin, mutta ei siis muuten tämän tyyppisiä. Mm. Että et sijoittakaa Fiksua siis fiksu on varmaan sijoitt indeksi sijoittaa rahastoihin tietyn niin. kuukausisummalla osas omas kuukausipalkasta joka kuukausi ainakin. Se olisi sellainen niin minimi. Mm. Mitä kaikkea pitäisi tehdä? Kyllä. Ja sitten sen päälle voi tehdä sitten laittaa enemmän aikaa asiaan. ja jos on sitä mieltä että hyvä poimia osakkeet tai hyvä näkemys jostain firman tulevaisuudesta niin mikä siinä. Ja niin. viime vuosi oli ihan poikkeuksellinen sijoitus muutenkin, koska niin no persiralli oli oli todella kova. Ja, ja ehkä se on hyvä muistaa, että, että nyt on nyt eletään kyllä poikkeuksellisen tuottojen aikaa, että vaikka nyt pystyy tekemään hyvää tuottoa, niin ei kannata lannistua, jos ei tee jotain 100 prosenttia vuodessa, mitä näkee Twitterissä, kun jengi postailee. Se voi olla joku yksi niiden salkku, tai sitten se on kokonaisuus. Ja suuri, on taitoa, on aikaa ja on tuuria. Mm. Se on yleensä funktio kaikista kolmesta. Ja varmaan on se, että tämä vuosi niin varmasti on aika paljon vaikeampaa tehdä 100 prosenttista tuottoa. Mm. Ja jos ei tänä vuonna vielä, niin sitten seuraavana vuonna. Eli se ei ole mikään uusi normaali, että se pystyt tekemään 100 prosenttista tuottoa tai 20 prosenttista. Niin äh, ehkä se on hyvä muistaa semmoinen tietty riski, äh, riskiosa tässä, että se ei unohdu tässä matkan varrella. Että, että nyt Hood Raiderit järjestää kaikille muille pikkujuhlat tässä, mutta tota, kyllä se, se loppuu. Kaikki hyvä loppuu aikanaan, mutta tota, on se kieltämättä nyt mielenkiintoinen aika seurata markkinoita. Kyllä. Ja jos joskus on vähemmän, vähemmän tai, voisi olla vähemmän, tai vähän enemmän aktiivinen, niin ehkä tämä on nyt se hetki. Toisaalta se helposti koostautuu, koska putoavaa veistä ei voi ottaa kiinni, niin kuin sanotaan. Mitä ei voi mitä? Putoavaa veistä ei kannata yrittää ottaa kiinni. Se on hyvä vinkki. Joo, ei todellakaan kannata ottaa. Sori, mä vähän tässä seuraavaa kysymystä. Öö, Missä niitä on? Lisää. Mä otin täällä Twitter. mulla oh. on täällä valmiina. Otetaanko no. vielä yksi Juho Rasa-kysymys ja Otetaan. sitten jatketaan. Saatat valita tästä. Kuinka paljon nukutte keskimäärin? Teemmekö tulevaisuudessa enää töitä? No hi, me ollaan vastattu. Joo. Vastattiinko me, mitä kuoleman jälkeen tapahtuu? Ei varmaan. Ei. Voidaan yrittää. Ja sitten... Mulla on aika hyvä vastaus siihen. Okei. Okay. En tiedä. Hyvä. Mä en usko, että kukaan tietää. Mm. Se on... Mutta se on mun mielestä aika jännää. Mieti. Mm. Se on sellainen asia, mitä ei voi tietää ennen kuin sit joskus. Niin, tai siis voitko tietää? Välttämättä ikinä voi tietää. Niin. Jos, se, jos se ei tapahdu, niin, se et jos ikinä se ei tiedä. mitään tapahdu, niin ei tiedä. Niin. Niin. No, siis niin näppituntuma sanoo. Miten sä elät sun elämää? Elät sun elämää ikään kuin, että mitään ei ole että... Ja mä elän kyllä siinä oletuksessa, että sen jälkeen niin tämä mun tietoisuus ei mystisesti siirry jonnekin, missä se jatkuu. Mm. Siitä mä oon aika varma. Mä mm. voin olla myös väärässä, se on sitten mukava Mutta elät niin kuin tavallaan, jos kuin, tai siis jotkut elää silleen, että, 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 vaikka ei olisi ihan varma, niin elää kuitenkin semmoisella ajatuksella, että joku päivä mä seison, niin joudun vastuuseen kaikesta mun tekemisestä. Mä en usko siihen, mä uskon ehkä, enkä usko siihenkään, mutta mä uskon ehkä enemmän sitten tämmöisiin niin karmatyyppisiin asioihin, että kannattaa yrittää olla mukava ihmisille niin. ja tehdä hyvää, niin sit saat myös hyvää takaisin. Mm. Se on ihan hyvä elämänohje, ihan sama, jos sä uskot johonkin mystiseen luonnonvoimaan nimeltä karma tai Jumalaan tai tuon puoleeseen. Se, niin se on, vaan se vaan on hyvä, hyvä kiteytys sille, että mikä, on se, niin kuin, mikä se dynamiikka on, minkä sä laitat tavallaan niin. maailmaan, niin sit se jollain tavalla ehkä niin kuin heijastuu sun ehkä. takaisin. Eikä mitä se... mitään että Sä voit olla maailman mukavi ihminen että sä saat pelkkää paskaa koko ajan. Sekin on ihan mahdollista. Sä mahdollista. Jos sä saat... Ja sä voit olla maailman isoin paskia ja, ne ja tulee vaan hyviä juttuja. Mä että ne on marginaalisia kuulu... ihmisiä. <laughs> ihmiset. Mun veli kerto tämmöisestä ihmisestä, kun uh, Timothy Dexter, kannattaa mennä lukemaan. Uh, mä luen tän englanniksi, koska tätä Wikipedia-sivua ei, ei ole suomeksi. Timothy Dexter was an American businessman noted for his writing and eccentricity. Uh, Dexter was born in Malden in the province of Massachusetts Bay. He had little schooling and dropped out of school to work as a farm laborer at the age of eight When he was sixteen, he became a tanner's apprentice in seventeen sixty nine He moved to Newburyport Massachusetts he married a thirty two year old okay blah blah mm -hmm. at the end of the American Revolutionary War, he bought large amounts of depreciated uh, continental currency depreciated depreciated yeah just get okay. deprecated oh, yeah depreciated uh, continental currency that was worthless at the time. At war's end, the US government made good on its notes at 1% of face value, while Massachusetts paid its own notes at par. His arbitrage enabled him to amass a considerable profit. He built two ships and began an export business to the West Indies and Europe. Tässä on tarinoita siitä, miten tämä tyyppi on onnistunut ihan Kun, because he was largely uneducated, his business sense was considered peculiar. He was advised to send bed warmers he used to heat beds in the cold New England winters for resale in the West Indies, a tropical area. Bed warmers in the tropical area. This advice was a deliberate ploy by rivals to bankrupt him. His ship's captain sold them as ladles to the local molasses industry and made a handsome profit. Next, Dexter sent wool mittens to the same place where Asian merchants bought them for export to Siberia. Eli siis troppiselle paikalle se myös lähetti niin villahanskoja ja sitten sattumalta siellä saattoi yksi laiva, jotka osti ne, koska ne oli menossa niin kylmän alueeseen. People, jo Vika. People jokingly told him to ship coal to Newcastle. Newcastle siis tämmönen niin kunnon semmoinen kaupunki, ja, missä sitä siis Hiili, hiilikaupunki. Fortuitously, he did so during a Newcastle miner's strike, <laughs> and his cargo was sold at a premium. On another occasion, practical jokers told him he could make money by shipping gloves to the South Sea Islands. His ships arrived there in time to sell the gloves to Portuguese boats on their way to China. <laughs> <laughs> jota mä ja mun veli luettiin pari päivää sitten kotona, öö, on kirjoittanut tämmöisen niin kuin filosofisen kirjan, koska se piti itseänsä niin kuin maailman fiksumpana ihmisenä, että ka kaikki näiden asioiden jälkeen, niin se kirjoitti kirja, mikä on niin kuin täynnä, täynnä tota, öö kirjoitusvirheitä ja täynnä niin kuin, isoja, niin kuin, ihan niin kuin ihan niin kuin, niin kuin lapsi olisi kirjoittanut kirjan, missä ei ole mitään järkeä. Ja se, koska siinä oli sitten hauska detaljikas kirjasta on se, että siinä ei ollut siis pilkut, oli ihan väärin. Siis oli jätetty pilkkuja pois joka ikisestä lauseesta, minne olisi kuulunut. Ja sitten vastaukseksi tämä tyyppi printtasi sivun täynnä pilkkuja, siis vaan pelkkiä pilkkuja, yksi täys sivu, ja sit oli sille, että te voitte sitten laittaa noit sinne oikeisiin paikkoihin <laughs> omaan, niin kuin, <laughs> niin kuin tämmöinen tyyppi. Että välillä, välillä tälleen saattaa Joo, myös siis, mennä. Joo, siis totta kai. Näin, näin se menee, mm. Mut et, joo, oma, oma filosofia on se, että, että, että tota, tämän tiedon valossa niin, niin on epätodennäköistä, että sit, kun valot sammuu joskus, niin, niin että tämä ähm, tietoisuuden tila jossain, tietenkin mukava yllätys, ja se jatkuu. Mm. Me ei tiedetä ja, ja toivotaan, että, että, se on hyvinkin mahdollista, että vielä meidän elinaikana niin pystytään myös tämä meidän tieto, tietoisuus, jos jossain vaiheessa keksitään, että mikä se on, maanantain jakso, menkää kuuntelee, niin, niin, ähm, tota, niin siinä mielessä niin, niin on hyvinkin mahdollista, että, että se, se ladataan jonnekin, että pystyy jatkaan. Ja se on sitten eri kysymys, että haluuks jatkaa jossain, siirtää vaan mun tietoisuuteen, kuinka sidoutunut se on tähän mun minäkuvaan ja tähän kroppaan. Niin mm. Se on varmaan semmoinen asia, mitä ehkä me tai ainakin meitä 20 vuotta nuoremmat joutuu jossain vaiheessa pohtimaan oman elämänsä aikana. Se on tietynlainen osa tätä tuota kysymystä, niin. mutta tota, tämän hetken tiedon valossa niin, niin, pyrin nyt olemaan vaan mahdollisimman mukava ja tehdä sellaisia asioita, mitä mä muutenkin haluan ja katsotaan sitten, mi mihin se johtaa. Just niin. niin kuin se on, eikö se ole aitoa, jollain tavalla niin kuin aitoa hyvyyttä, että sä teet hyvää semmoisena aikana, kun kukaan ei ole näkemässä, kun sä teet sitä hyvää? Mm. Niin se on, se on semmoinen niin kuin ainakin ideaali, mihin olisi hyvä pyrkiä jollain tavalla. Niin. Ja, ja tota... Muuten se on vähän semmoista silmä lumetta tai semmoista, ei välttämättä sitäkään, mutta sit se on vähän semmoista... Se ei välttämättä ole, mutta silloin sä ainakin tiedät, että mitä se ei ole. Niin, ja ruotsiksi sanotaan niin kuin että sä teet hmm. silloin, kun joku katsoo tavallaan Just sen niin. takia, että sä haluat näyttää ekstra hyvältä. Ja varmaan kaikki tekee sitä, ei siinä mitään. Se on kuitenkin hyvän tekemistä, mikä on niinku just näin. Mut nettosumma on ihan sit, hyvä. Mutta se on just se, että silloin kun sä otat sen pois siitä, sä tiedät, että se ainakaan ei ole sitä. Niin. Mutta Se ei tarkoita tietenkään, että kaikki Ögon Tjelande on pelkkää narsismia. Nimenomaan ei. Siinäkin on, on niin kuin sanoin, nettosumma siitä on positiivinen. Just se on näin. kuitenkin hyvä, että sitä tehdään. Jos Ögon Tjelande olisi vastakkaista, että tehtäisiin aina vaan huono juttu. Kaikki Ihminen on sosiaalinen ne. eläin. Ihmiselle niin. kiinnostaa sen maine ja näin. Se on, ei, se ole mitään, siinä on ei, mitään siinä on, väärää. Mutta niin mäkin. Siis mulla on sama ajatus kuin sulla. Mä Mun on vastaus loppujen lopuksi omaan, mä en tiedä. Kyllä, ja se on sen, hyvä. sen mukaan mä en elä. Ja, sit, ja koska mä en tiedä, niin mä en myöskään usko tavallaan, että on mitään. Tai niin kuin mä ikä, en, en elän ikään kuin en oli, ei olisi. Mutta sitten se jää siihen, että niin kuin monesti niin kuin sekoitetaan kaksi tämmöistä määritelmällistä termiä, että uskon, että ei ole versus en usko, että on. Ja mä oon tää toinen. En mm. usko, että on. Mulla ei ole mitään aktiivista uskoa mistään, että mitään ei ole, vaan mä en usko aktiivisesti, että jotain on. Ja se on Kyllä. selvä ero. Oh. Kyllä. Ehkä se oli QA-osio tältä erää. Tota, kiitos hyvistä kysymyksistä. Mm. Toivottavasti vastaukset oli edes sinne päin, mitä haettiin. Ja, ja tota, varmaan näitä tulee aina välillä meidän torstai-jaksoissa, johon vieläkin pitää keksiä se nimi. se pohdintoja on kyllä ihan, ihan hyvä. hyvä. se joo. on pohdintoja, kunnes joku sanoo, lyttää sen ja keksii jonkun paremman. <hä> niin, se sillä. voi olla vahtaa, vahtaa Viimeses, joka Viime viikon torstai oli ajankohta, slash-pohdintoja. Ei pysty oikein valitsemaan. Se, se on ainakin, no mä, tein, mä ainakin, siinä mä ainakin varma, että se on, se on huono ratkaisu. Sitä ei voida jatkaa. Ei voida se, jatkaa. se on jompi kummi. mutta ehkä me jatketaan tätä podcastia. Minusta on jo hyvä idea. Niin, jatkaminen yleensä. joo. Ja mietitty, että tehdään, tai toista jaksoa tehdään jatkossakin. Mm. Ja siihen eri formaatteja, välillä päätetty Isakin kanssa pitää vähän kirjakerhoa, eli Joo. jompikumpi, tai ehkä luetaan sama kirja, katsotaan nyt miten se edistyy, mutta toistaiseksi silleen, että jompikumpi lukee jonkun kirja, kertoo siitä, sitten toinen voi, joku toinen, toinen voi, toinen, toinen meistä voi kysyä siitä jotain, niin se on ehkä ihan hyvä tapa nyt, kun niitä tulee kuunneltua ja luettua, niin sitten ehkä vähän kiinnittää huomiota eri tavalla siihen, kun, kun tietää, että pitää podissakin pystyä siitä jotain kertoa. Niin mm. tota, se on ehkä ihan hyvä. Mutta ehkä tämä Q&A-osio on tässä, mennään seuraavaan. Mennään. Juhlajakso osioon. Eli tämä segmentti on me reagoidaan YouTube-kommentteihin. Suoraan pöllytty Jimmy Kimmelin Tonight Showsta, mutta hyvä segmentti, eli mikä on pölliä? Täysin suoraan pöllytty. Mennään suoraan asiaan. Me ei siis näitä kommentteja vielä. tuottajat on valinnut kommentit, kyllä. Kiitos Tuumas. Öö, tulee tämmöinen kuin, voisitteko puhua vielä vähän nopeampaa? Puhu, puhe pulppua kuin vesiputous. Ei pysty kuuntelemaan vaikka haluais. Se to on kyllä kieltä, että totta. Mä en edes... Mutta hei, mä haluan, nää, puhu niin nopeasti, kun sä pystyt. Ei, mutta kun, pitää muistaa, että suomeksi mä en osaa puhua yhtä nopeasti kuin vaikka ruotsiksi, kun mikä on äidinkieli. No, no mä tiedän, kyllä mutta sulle, aika hyvin nopea puhua, mutta oho, se menee tosi vaikeaksi. <laughs> niin. <laughs> ei, mutta mä luulen, että tuossa on kyllä perää. Äh, varsinkin välillä, kun innostuu. Niin varsinkin välillä, kun tummises. innostuu. Niin kuin tulee <laughs> niin kuin, ideat, menee niin, niin nopeasti, että ei pysty niin superas. Sitten sit vaan yrittää puhua ne nopeasti tonne, saa ne niin nopeasti et, että varmasti tarttuu nauhalle. Mutta mä luulen, että tuossa on oikeasti perää. Mä oon kuullut monta kertaa. Onneksi me ei tehdä ruotsiksi, kun mä puhun tuupasin nopeasti, nopeammin vielä ruotsiksi kuin suomeksi. Mm. Suomi, su huono soomi kuitenkin vähän. Niin pitää vähän keskittyä. Niinpä. Ja siis kyllä, mutta se oikeasti on välillä sitä, että ajatukset menee vaan niin nopeasti ja sitten pitää jotenkin pysyä perässä. Tai tuntuu itse, että, että miksi mä puhun näin hitaasti, kun mä... Äh... Sä ootko Niilo puhuminen ja kirjoittaminen on turhaa, että tulispa Neuralinkki? En mä, en mä ole todellakaan sitä en, mieltä. Mut niin, kun, tai siis mä oon sitä mieltä, että en mä tiedä Neuralinkin, mutta mut siis että, et mun mielestä puhuminen on just jees. Mutta mut välillä se on liian hidasta. Mut sit tajuaa, että ei tää olekaan liian. voi hengittää ottaa iisisti ja oikeesti. niinku ei tarvi kiirehtiä. Voi katsoa vähän maisemia samalla kun ajattelee. Yeah. Mut joo. Kiitos. Öö, taas tosi ärsyttävä alku. Läpä, läpä. Miten mieltä sä oot meidän alusta? Meidän pitäisi kuunnella meidän ihan alkualkuja. Silloin kun me oltiin vähän silleen, se on ihan totta, koska me oltiin alussa vähän silleen, että no hei, mitä sulle kuuluu, Vilja, mikä kun ketään kiinnostaa. Niin kuin todella, todella, tietysti. Sä jos sä kuuntelisit meidän jaksoja vaikka kymmenen putkeja, sitten joka jakso, että hei, mitä siellä köpiksessä menee. Niin se, se on ky... Itse asiassa, Vilja, aika huonosti. Mä haluaisin just kertoa avautua sulle tästä, Joo. viime Mutta me ollaan kyllä nyt tietoisesti viime aikoina lyhennetty introja tosi paljon. Jossain vaiheessa me tehtiin mm. erilaisia introja. Tähänkin eri koulukuntiin jotkut tota, puhuu siitä, että pitäisi olla tämmöinen lyhyt yhteenveto jakson alkuun, mistä tullaan puhumaan ja jotkut on sitä mieltä, että ei intro yhtään, mutta me ollaan nyt ehkä tullut siihen tulokseen meidän tiimin kesken, että pyritään pitää intro lyhyenä, meillä on se Best Bits-klippi intro päälle ehkä saataan lyhentää, katsotaan mitä sillä käy. intro, ollaan mennyt suht nopeasti asiaan silloin kun on vieras. Mielestäni se on hyvä, koska tietenkin se vieras kiinnostaa ja se me ymmärretään hyvin ja se latina on aika turhaa. Lähinnä se on enemmän semmoista nyt tehdään podcast ja asetetaan vähän siihen niin kuin tavallaan podcast-moodiin. Nimenomaan. Aina jos sä niin sytytät moottori, niin se tulee ennen kuin se lähtee kiertämään. Mm. Niin kuin muutama lause on hyvä aina ottaa, että niinku saa sen keskustelun, koska no. mä, mä kuuntelen päinvastoin jotain podcastia, missä on, missä on silleen, että hei, tämä on tämä podcast. Hei vieras. Se on se, että... Ja se, totta kai se päästä sen yli aika nopeasti, mutta se tuntuu semmoiselta, että ei, tää, ei, ei keskustelu ei Ja meiltä, meillä on kaksi hostia, eli tavallaan se dynamiikka, jossa ensimmäinen kerran kuuntelit jotain, niin sekin pitää jotenkin rakentaa ja kertoa, mein. että tässä on kaksi tyyppiä. Koska sitten jos tavallaan toinen on hiljaa sit mä mennään suoraan tai vieras puhuu ennen hostei, niin sitten se, se sen pitäisi kuitenkin tuntua se keskustelu siitä, että sä istut siinä vieressä. Ja sitten pitäisi ymmärtää se, ennen kuin se tilanne ennen kuin se keskustelu alkaa, niin sitä ollaan mietitty, mutta pyritään ehdottomasti pitämään niitä. Joo, ne viiden minuutin intro on joo, liian pitkä. ja kaikki semmoinen niin turha se on lätinä on turhaa. Et nimenomaan mahdollisimman nopeasti asiaan se on, se on lähtökohtaisesti hyvä asia kyllä. Samaa mieltä siitä. Tota, montako piikkiä tuota tai haasta... haasta has, oh, <tos> hetkinen. <coughs> Haastaliat. Haast on, ovat, on ottaneet. Kannattaa kuunnella kaikki muukin tulokset. Ei vaan yhden. Mihin videon tää on? Se oli tai... mä en nyt ihan muista, mutta mä luulen, että se oli Kuinka monti piikkiä tuo tai haastattelijat on ottaneet. Kannattaa kuunnella kaikki muukin tulokset, ei vaan yhden. Mä en tiedä, mitä mä haluan reagoimaan tähän. Kaikki muukin tulokset. Okay. Mä, mä, sit... mä, voin sanoa, että... Tällä en... Niinku periaatteessa on sama mieltä, että kannattaa kuunnella kaikki muukin tulokset. Joo, ja piikkejen suhteen niin ei. Ei, kyllä ei. En mä kyllä ei, en ei mä mitään kyl ole vetänyt ihan sinä. Ei. Okei. Okay. No mutta glad we cleared that one up. Mennään <laughs> seuraavaan. <laughs> <laughs> hyvä kommentti. Eikö näiden herrojen, poislukien maline, pois Malinen, kannattaisi opetella puhumaan? Se on hyvä. <laughs> Kannattaa opetella puhumaan. Kysymystä ei tarvitse toistaa kolme kertaa, tota noin, kaiken maailman täytä sanoin. Sanokaa, Täsmälleen se, mitä <laughs> tarkoitatte. Ei yhtään mitään muuta. Tota noin, tota noin, tota noin. siis ihan oikeesti. Täsmälleen se, mitä sanotte. Ei mitään pointteja. Se se ei mitään soittane. pointteja. Joo. Mä en. Mä en Okei, okay, pitää jatkossa siis sanoa täsmälleen, mitä tarkoittaa. Tähän Joo. asti mä oon sanonut vaan vähän, mitä mä tarkoitan. Niin. Siis niin Mutta mut, ne pointit on, mitä mä tarkoitan. Joo. Mutta siis tavallaan välillä, okei, mä, mä vastaan tähän nöyrästi, koska tässäkin on niinku... Kyllä on jossain keskellä on ihan hyvä pointti. Ja täytesanat on tosi hyvä pointti. Täytesanat on hyvä pointti. Ja sitten kanssa se, että niinku välillä... Kyllä mä huomaan välillä, tuli niinku tosi asiallinen kommentti tästä, että et, niinku välillä on vaikea pysyä perässä niinku kysymyksessä. Ja se on ihan hyvä pointti, koska välillä lähtee... tosi, tosi usein, kun alkaa kysymään jotain tai niin kuin keskustelu etenee ja niin kuin vieras sanoo jotain, mistä ei ole, mitä ei ole ajatellut, että sanoisi sitä, mistä ei vielä tiennyt, niin herää totta kai ajatuksia ja uusia kulmia ja sille, että on aika mielenkiintoinen pointti ja tämä niin kuin toi yhdistyy tohon ja toi yhdistyy tuohon, että että mä en et tajunnut, että tälleenkin voi ajatella tätä. Ja sitten sit välillä se on semmoinen niin kuin oivalluksen poikanen. Niin, et joku, että yrittää oivaltaa kysyttäessä tai toivoa, että ehkä joku ottaa, jos mä alan vaan niin. puhua, niin. joku ottaa tästä ja ymmärtää, ilman, että välillä mulla... ei ymmärrä. Niin, ilman, mulla on mitään hajua, mitä se lause tulee loppumaan. Ja välillä se onnistuu usein se onnistuu. Siis usein näistä hyvistä kysymyksistä on just temmosia, jotka joita mä en ole yhtään miettinyt ennen jaksoa. Mm. mutta sitten välillä se menee ihan päin, no. päin metsää ja sit en aio niinku lope, lopettaa sen tekemistä vaan sen takia, että joskus se epäonnistuu, mutta totta tottakai se on hyvä pointti, että pitää niinku miettiä, miten sen tekee ja sekin Kyllä. on taito. Ja mä kuuntelin jotain pätkää jostain jaksossa, missä sanoin niin monta kertaa niin kuin ite. Ja niitä mm. jaksoja on paljon. Varmaan sit on jaksoja, missä ei sano. Heti kun sitä miettii, niin, niin tota sitä välttää niin. ja pyrkii välttämään. Eikä se ole mikään itsesarvo, että sitä ei yhtään tekisi, mutta on se mukavampi puhu, kuunnella puhetta, joka vaan soljuu tälleen ilman mitään täysin sanoja. Niin. Ja siihen niin. pitäisi pyrkiä, mutta samaan aikaan, kun joutuu miettimään jotain uutta aihetta, sulla on vieressä, sulla on toinen hosti, tässä on monta asiaa, jotka tapahtuu, niin helposti tavallaan luulee, että on tosi paha juttu nyt olla hiljaa. Ja se on, tietenkin ei ole näin. Ja, ja se on ainakin yksi asia tälle vuodelle, mitä itse olen miettinyt, että että voisi vähentää Joo. ihan selvästi. Ja ei ole tarkoitus nauraa itse asiassa tälle kommentille, koska tässä mä ymmärrän tän fiiliksen, mikä tässä tulee. Et niin kuin, että tää että, tämä on, tämä on itse asiassa niin kuin ihan, ihan hyväkin pointti. Mut sitten taas toisaalta mä luulen, että niin kuin jotkut ihmiset oikeasti vaan haluu semmosta, että niin kuin me ollaan suunniteltu kaikki kysymykset mm. etukäteen, me tiedetään tasan tarkkaan, mitä me kysytään ja sitten Ja ehkä muistutuksena näitä tämä, ei jos se... leikata yhtään. Niin. Tämä on nämä keskustelut on lähtökohtaisesti täysin raaka keskustelut, ellei siellä nyt ole jotain ihan niin kuin outoa, että niin. joku on mennyt vessaan tai joutunut yskit tai sanoo jotain tämmöisiä. Niin se on se, mitä on, niin on. Mutta jos ei tykkää siitä tyylistä, ei välttämättä teidän podcast, niin. se, on, se, voi myös Tämä olla ei niin. Hypereditoituu, ei hypereditoitu, niin. eikä me olla just semmoisia, että pystytään kysymään ihan täsmälleen supertiukasti koko ajan. Tai välillä, podcast, mä Niin, sanoisin, mä luulen kanssa. Mutta tuossa on paljon myös hyvää tuossa. Niin on. Mä, Mut kiitos mä, kommentista. On. Kiitos, Kaisa. Öö, oi, tää on pitkä. Mikä ihme, aah tämä on tämän mä oon lukenut. Mikä ihmeen aikakielto on muka teillä olemassa? Mitä helvettiä? <coughs> Häh? totta kai on hyvä kertoa aika ja kuukausi tarkkuudella, missä vuodessa mun sydän alkaa sykkiä niin kuin kun mä oh yes. Totta kai on hyvä kertoa aika ja kuukausi tarkkuudella, missä vuodessa eletään myös joka jaksossa, jotta tulevaisuudessa on suhteellisen helppoa päätellä YouTube-katsoja myös minä vuonna. Tämäkin video on vertauskelvollinen tulevaan nykyhetkeen pilkkuja vähän tuolla väliin. Ja teidän ymmärrys tado, tadoonne on eri janassa akuka idiootti siellä tuotannossa näin määräilee kautta sekoilee. Häh? hän joku natsiegoinen idiootti? Ei muuta kuin jatkakaa hyvää ohjelmaa ja terveisin huolestunut kuluttaja. Ja no, Kaikkia, ei, ei, ei <laughs> Kaikkea mahdollisesti kaupallista eri kieltologikoin. En, hyväll, en hyväksy tällaista idiotismia. Ei ajankerronnassa ole mitään vääryyttä, ei mitään. Okei, okay. no siis ensinnäkin hyvä, että on vahvoja tunteita asian suhteen ja kiitos äh, mukavista kommenteista kanavan suhteen. Mä voin, he, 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 mä voin heti ikään sanoa, että meidän tuotte ei ole natsia, kun ne Joo, se, se on niin hyvä ottaa tästä heti pöydältä pois. Sitten ehkä mihin toi nyt viittasi oli lähinnä se, mikä on todella hyvä pointti meidän tuotteilta on se, että sen jälkeen kun me oltiin saatu uudet Mikit, niin me puhuttiin varmaan 12 jaksosta uusista Mikistä, se alkaa olla vähän kuluttava plus. Et joku niissä jaksoissa, missä on saatu uudet miikit, saattaa tulla kahden vuoden päästä pahimmassa tapauksessa. Mutta ne voi tulla kahden-kolmen <coughs> niin. kuukauden päästä, jolloin se sama läppä on kuulunut 12 kertaa, Joo. vaikka se siinä päivänä olisi se uusi läppä. Eli tämmöiset ajankohtaiset läppäviittaukset tai hyvän joulun toivotukset, jos jakso tulee joskus maaliskuussa, niin saattaa olla vain hämmentäviä eikä tule mitään lisäarvoa. Just näin, ja sen joulun sit... toivotuksen voi esittää jakson ulkopuolella. Sen mä ymmärrän ja se on niin hyvä pointti, koska tämän pitäisi olla mahdollisimman ei-aikaan sidottu siinä niin itse sen jakson sisällön suhteen. Ja se on se, mitä tässä haetaan. Ei se, että ei voi sanoa, että tänään eletään 5. tammikuuta. Päinvastoin se olisi ihan hyvä sanoa. Ja päinvastoin, jos jakso tulee viivellä, niin olisi hyvä jatkossa kirjoittaa, milloin se on nauhoitettu. Mm. Mutta tästä me ollaan kaikki kyllä samaa mieltä täällä. Me ollaan myös kehitetty siinä. Ei ole tullut ihan hirveästi enää iso pöytä tai mikrofoniläppää viime, ei. viime vuosina. Tai viime. Se, iso pöytä <laughs> aika hyvä, kyllä. se oli kyllä aika hauska. <laughs> mä, mä, oon mä... Oltu monen ison pöydän ympärillä. Ja isoin oli korkeimmassa oikeudessa. Kyllä, Bitsi, se, oli se edelleen oli iso. niin iso pöytä. huh. nyt tää palaa tähän. Ja tuota... pari pöydän sehoa, niin ollaan velkaa tämän jälkeen tuottelemaan. It's worth it. Mutta siis on ihan totta. Ja siis mä, mä luulen, että eikä tässäkään ole niinku mitään niin kuin erimielisyyttä silleen muuta kuin, niin kuin sanatasolla, koska jotkut aika viittaukset tosi tärkeitä. Mm. Tietää, että milloin tämä informaatio on sanottu, mutta Kyllä. välillä se menee ihan tosi epävoimaisesti. Joo, ja mä esitin sen tar... vähän ehkä liian lyhyesti ja kömpelysti siinä jaksossa, jos tuli tuo reaktio. Mutta ei, ei ole siis, meillä ei ole mitään kieltoa ja saadaan tehdä mitä ei mitä halutaan. Ei ei, me ollaan kaikki ja me tehdään, tehdään yhteistyötä silloin, että kuulijalla olisi mahdollisimman hyvä ja sujuva Joo. kuuntelukokemus, jolloin on todella hyvä, että tulee muistutuksia, etenkin kun me välillä pystytään – nyt, nyt on tulossa sellaisia viikkoja, jolla voidaan tehdä niin 8-9 jaksoa yhteen viikkoon. Ja se on help, helposti unohtaa, että se tarkoittaa, että joku niistä jaksoista tulee maaliskuussa. Just näin. Niin se, se on niin kuin hyvä ymmärtää ja muistaa. Ja, ja sen, sen unohtaa niin helposti silloin, kun tekee paljon. Tämä on Sal, Sammi Sallisen jakso. Niin kuin, ja? Sun kysymys. Olitko omalla nimellä? <laughs> siis mitä? Olisiko kannattanut miettiä kysymyksiä valmiiksi? Loistava vieras, mutta kysymykset on aika lapsellisia. Nyt Vili, ennen kuin sä vastaat niin, mä oon täysin samaa mieltä. <coughs> niin olisi varmaan kannattanut miettiä. Tota, no niin, en, en, mä, ensin mä en kysynyt, että olit omalla nimellä tosissaan. Niin. Se oli enemmän, et, et, niin, olitko sä oman nimellä? Tai siis silleen, että et, et varmaan ollut oman nimellä, mutta mm. että se oli jopa se, miten se esitettiin ja, ja niin kuin... Kontekstia et... vähän, eli siis peitet, äh, poliisin entinen peiteagentti äh, ja, ja puhuttiin vähän siitä niin toiminnasta ja, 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 ja miten se toimii niin. ja miten se toimii ja sitten joku oli sitten kysynyt siitä, että niin olitko sä oikealla nimellä. Niin tai miten se toimii, että et varmaan ollut oman nimellä. Tavallaan niin. vaan ihan perus, kyllä tuommoisen yhtä huonoin läpi on varmaan heittänyt sata kunta jo. Minä. ja että niin ja minä. Niin. Et, no joo. Ja siis pyritään miettimään kysymyksiä etukäteen jonkun verran. Niitä jaksoja ei todellakaan käsikirjoiteta. Tehdään pikkulista. Katsotaan, mihin keskustelu vie. Samin jakso on yksi mun omi jaksoi. Hän ei ainakaan tuntunut pahastuvaa asiasta. Ei, ja se, se on että on yksi jakso. läppäjaksossa, niin mun mielestä se ei tarkoita, että kaikki kysymykset on lapsellisia. Ei, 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 ole muuta sanottavaa tavallaan siihen, että, että, siinä ei nyt ollut sen kummempaa mä en silleen, mä, taka sillä, sillä kysymyksellä. Niin. Se ei ollut kyllä tosinen kysymys. Mä uskon, että me kaikki ymmärretään, että peitetoiminta poliisi ei me omalla poliisinimellä peitetoimintaan. Niin. Joo, mä en, mä en, ole ihan varma, että välittyykö sun sarkasmi siinä. Ei, tai, no, näkö, näköjään, niinku? ei. näköjään ei. Mutta hyvä, ei, ei, se mitään. I guess. joo, en tiedä. Äh, mut. Mutta mä oon siitä samaa mieltä, että se on tyhmä kysymys. <laughs> <laughs> niin, <hyvä. laughs> Okei. Okay. tämä on toinen kerta, kun tämä sama tyyppi tulee. Verenpaine nousee aina teidän alkuspiikeistä. Ja tämä on by the way, sama tyyppi, joka puhuu siitä introsta. Tämä ei selkeästi tykkää meidän introsta, kaveri. <laughs> Joo. Niin. No mutta olisi. siis sama, sama, sama vastaus. Sama vastaus. Joo, niin, kyllä. Että, et, siis hyvä Yma, tavalla, ymmärrän, niin. ymmärrän, hyvin. Just pyritään niin. kehittymään ja, ja tuota, toivottavasti ei ole valmiiksi liian korkea verenpaine. Muuten en suosittele vielä vähän aikaa. Ei, tämä kyllä lentää huonot jutut välillä. Mm. Ah, mutta tää oli tämä tosi asiallinen. Isakin puheessa ja kysymyksessä on välillä hankala ainakin näin kuuntelijana pysyä perässä. Yrittääkö olla liian fiksu vai eikö vaan saa jäsenneltyä ajatuksiaan? Ilmenee muissakin podeissa. Muuten oikein hyvä settiä. Niin tää oli tää, mihin mä niin, vastattiin jo joo. et siis niin <tokan> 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 on sitä, että ei saa jäsenneltyä sellaista ajatuksen poikasta. Siis en mä, No mä ei niin paljon kuuntele näitä jaksoja, vaan vähän enemmän yrittänyt alkaa kuuntelemaan näitä. Ja niin kuin myös silleen, että ei kuuntele vaan vierasta, että mitä se sanoi, vähän niin muistuttaakseni itseään, vaan silleen, että kuuntele mitä itse sanoo ja miksi mm. ja näin. Niin tota, ei se niin iso ongelma niin Ei nyt huomaa, että, niin kuin, että joka ikinä on silleen, että voi pidä turpas kiinni, että niin kuin, miksi sä sanot noin tai miksi sä et sanonut näin tai Ei. noin. Ei se niin huonosti mene. Mutta kyllä mä, niin kuin, mä huomaan itsekin ne tilanteet, milloin me ehkä vähän liian kunnianhimoiseksi ja vähän liian löperteleväksi ja en osaa kiteyttää sitä ajatusta. Edelleen, Tämä mutta... Välillä tulee myös sitä kautta niitä parhaimpia kysymyksiä. Että se on niin. semmoista kultaisen keskitien löytämistä, löytämistä ja Nimenomaan se on. pystyy aina kehittymään kysymyksen tekijänä. Mitä enemmän oppii, niin sen parempia ja nopeampia kysymyksiä pystyy varmaan – Antaa, mutta välillä se kysymys ei ole valmis silloin, kun se lähtee, Joo, mä se on nimenomaan pohdinta, joka ehkä johtaa kysymykseen tai ehkä välillä ei vaan myöskään tarvitse esittää kysymystä, voi vaan esittää yleisen pohdinnan ja katsoa, että ottaako joku toinen siitä kiinni. Se on keskustelu. Tämä Just ei niin. ole suora haastattelu -podcast. tämä on keskusteluohjelma kuitenkin mm. enemmän ja enemmän ja se on se tavoite. – Just näin. Niin nämä ei ole haastatteluja. Niin. Se on niinku hyvä ja se on tavallaan, niinku, voi sanoa, että se on hiuksen halkamista, mutta se ei ole. Se on, siinä on oleellinen ero, että tämä on keskustelu eikä haastattelu. – Kyllä. Ja se ei tarkoita, etteikö keskustelussa voisi kysyä kysymyksiä vähän niin ikään kuin haastattelussa, mutta se ei niin kuin rajoitu siihen. Ja siksi moni, mä luulen, että moni ehkä tykkää enemmän haastatteluohjelmassa, mutta tämä ei ole sitä, tämä on keskusteluohjelma. Kyllä, si siinä on oikeasti Me. aika iso ero. Mutta sitten taas toisaalta keskustelussa, mä oon yrittänyt alkaa vähän niin näkeä sitä, en mä en ole yrittänyt niin keskustella itsessään mä en ole liikaa halunnut alkaa pilkkoa sitä semmoisena niin kuin craftina, semmoisena niin taiteen, tieteen lajina tavallaan. Mutta niin vähän kuitenkin yrittää niin kuin miettiä niitä tekniikoita ja tällä, että miten Kyllä. Niin sai, se on. Ei siitä mitään tu haittaa ole, että kehitetään kysymysten asettelijana sen keskustelun sisässä. Ei todellakaan. Tämä oli viimeinen kommentti. Oli. Oli. Nyt no siis me kaikki. Me, meillä on paljon vihaisempia kommentteja tullut. Tämä, on tää, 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 niinku niinku, aika hauskoja moni niin. näistä kanssa. Tälleen. Moni Mutta yllättävän ja... vähän myös tullut loppupeleissä ottaen huomioon jaksojen määrän, kuuntelukertojen niin. määrän, niin yllättävän vähän tullut semmoista. Kiitos asiallisesta palautteesta, asiallisesta keskustelukulttuurista meidän kanavalla. Joo, kyllä, paljon että... kivempi tehdä myös ja ottaa palautetta vastaan, jos se esitetään tämmöisessä muodossa. Niipa. Ja todella mielellään otetaan mitä tahansa palautetta vastaan mihin tahansa toimintaan liittyen tähän podcastiin liittyen, mutta tavallaan – tietenkin niin kuin missä tahansa, niin huutokiroilu ei ehkä ole se paras tapa esittää. Ja niitä tulee tosi vähän, mikä on tosi kiva nähdä. Niin on muutaman tullut, mutta ei siis... Niin. niin ne on... Nekin on virkistäviä tuulahduksia. Kyllä <laughs> ei se kyllä <laughs> niin me vähän ollaan naudettu <laughs> niille aina, kun niitä tulee. Ne harvat kerrat. Mutta tota, siitä tietää, että on ainakin niin kuin herättänyt tunteet jossain. Niin puhun jostain niinku tärkeästä. niin tärkeästä. Jollain tavalla. Kyllä. Että tota, näin. Mut, öö, kiitos. Ja, kiitos kommenteista. Jatkakaa kiitos. suunnilleen Ihan rohkeasti malliin. vaan. Joo. Niin on aina pieni riski, että jos te kirjoitatte ihan niin kuin öö, semmoisen kommentin, mistä itsekin tiedät, että tämä saattaa joutua johonkin videolle, niin se voi olla, en tiedä, <hysy> <hysy> mutta niin kuten niin näette niin näissäkin, niin aina niin kuin niissä, me, yritetään nähdä niistä niin äkäsimmistäkin viestiä, että yritetään löytää se pointti, koska niin kuin usein harva kirjoittaa turhaa kommentin. Kyllä, eikö nimenomaan, ei se esittämistapa ole se tärkein, mm. kunhan se nyt on puola niin, niin, se riittää ainakin, ei tässä nyt ole niin kuin niin, sen verran paksu nahka on kuitenkin, ettei ihan, ihan, ihan tota hevistä. Niin, kyllä. Hyvä. All right, seuraavaan segmenttiin. Terve, tässä on futukastin tuottaja Samuel Happonen. Ja tänään me pelataan FutuCast-korttipeliä, jonka mä tässä kehittelin ja tota laitetaan se testiin. Tämä on semmonen peli itse asiassa, mitä nimenomaan mä mietin podcastin sopivaksi, mitä on ehkä mukava kuunnella, me kohta selvitetään se. Mutta mulla on kaksi korttipakkaa tässä. Ja tota, toisessa... Toisessa korttipaikassa mulla on kasa erilaisia tulevaisuusskenaarioita. Ja tota, mä sekoitan nää tässä nyt ja sitten me vedetään täältä yksi ja se tulee olemaan meidän keskustelun aihe. Itse asiassa Isak, sulla on se meidän palkintopaketti siellä vieressä. Jaa sieltä itselles, mulle ja Vilille kaksi suklaapatukkaa. Ja meidän palkinnot tällä kertaa on suklaapatukoita. Ne määrittää... Ei täällä ole enää jäljellä niin paljon. <laughs> <noissa syöneet. laughs> syöty näitä. No niin. öö... Kaikille kaksi. Ei kaikki saa kaksi joo. No niin, hyvä. Loistavaa. Ja tota, ne tulee se olemaan meidän, noista. meidän aktiiviset pisteet. Ja tota, ideana tässä on se, että meillä on tulevaisuuden skenaarioista, josta me keskustellaan, ja tota, kiitos, me keskustellaan kyseisestä skenaariosta about kolme minuuttia, ja tota mulla on tässä toinen korttipakka, josta joku, jokainen vetää yhden kortin, ja siellä on joku tosi satunnainen sana, ja sen keskustelun aikana teidän täytyy pystyä sanomaan se sana, mutta Kukaan ei saa arvata, että mikä se teidän sana on ollut. Eli te joutuitte tavallaan piilottamaan sen sinne. Ja se voi olla toivottavasti jokseenkin hankalaa, koska nämä on aika erikoisia sanoja. Öö, muun muassa esimerkkinä täältä löytyi, joku puuttuisi lattialla tuossa, mielensä pahoittaja. Ja mm. teidän pitää jollain tavalla saada piilotettua se siihen teidän puheenvuoroon. Mm. Ja tota, jos... Ilman, että kukaan pahoittaa mielensä. Niin, mitä? <laughs> ja ja tota, jos sen kolmen minuutin jälkeen joku arvaa sen teidän sanan, mm. niin te menetätte yhden teidän sukulapaatokoista. Mm. Jos te menette nollille, niin te häviitte ja voidaan ottaa vaikka kolme kierrosta ja se, kenellä on kolmen kierroksen jälkeen eniten sukulapaatokoita voittaa. Alright. Mm. Mä, tuun, mä tuun puhumaan, mutta mä en tule tienaamaan teidän tota patukoit, koska mä oon itse keksinyt nämä sanat, mä tiedän kaikki nämä sanat. Eli sä siis Sota... huijasit itsellesi kaksi suklaapatukkaa? Ei, kun siis te, nyt teillä on mahdollisuus voittaa. Ne. Ah, okay, ah, okay, okay. niin, meidän niin, me, voidaan niin, vielä tunnistaa joo. samoin sana. Jos te tunnistatte mun sanan, niin te no. saatte okay. mut okay. sitten All right. All, right. All right. Let's do it. Tää No niin, aloitetaan. Tota, kumpi haluaa kunnian ensin ottaa skenaariokortin? Mä voin lukea skenaariokortin. No niin, tosta nappaa siitä. Ja Brrrr. sitten me molemmat vedetään tommoneeks vaan. Just näin. Kaikki joo. ottaa sitten täältä yhden tehdä sitä, tulee meidän Joo. skenaario ensin. Se meidän skenaario numero ykkönen on Yellowstonein kansallispuiston alla sijaitseva oh. supertulivuori purkaantuu. Okei, okay, mitä, miltä maailma taisi näyttää, jos tämä skenaario tapahtuu? Uh. Nyt otetaan täältä kortti. Yksi vaan. Joo, yksi vaan. Paksuja, okei. Okay. Joo, si siinä on vilille. Ja tota... Mutta itse asiassa tässä on kaksi, mä en ole vielä nähnyt toista, mutta Okei, anna mulla se toinen. Joo. Niin, tota. Thanks. Mä voin itse ottaa vaikka tämän. Niin, no, okei, okay, mutta niin. mutta taustasta, kun mä, en, on kuullut tästä, jos mä muistan nyt, kun mä luin ton kortin, että mä oon kuullut tästä asiasta, mutta mä en ole tässä hirveän tietoinen. Tietääkö jompikumpi teistä tästä aiheesta Joo. ensin Joo. Sille, että saada vähän pohjustusta tälle keskustelulle? Joo, kyllä mä, mä tiedän. Eli siis tota, joka viides ö, sadastuhannes vuosi, ö, ainakin niin kuin monen geologin arvioimana, ö, niin joka viides sadastuhannes vuosi ö, suurin piirtein, niin Jelosturin alla aktivoituu tämmöinen niin, no, super tulivuori jollain, ta jollain mm -hmm. tavalla. Eli siis siellä on tämmönen niinku, ö, niinku seisminen alue, ö, suuri magmakertymä ja sitten siellä on tämmöinen iso kalli, niinku valtava, valtava, puhutaan niinku kilometrin pitkästä, niinku, pituisesta kalderasta, joka siis ö, on muutaman kerran purkautunut kai historiassa aiheuttanut ihan jäätävän moisen tota. Ö, ja Mäkin olisin siis vaan joskus jollain lounasta olla kattonut videota, video tästä. Mä en kauheasti tiedä itse tota, aiheesta muuten. Mutta tota, öö, se vaan purkautuu aina silloin tällöin. Ja siis ihan, me puhutaan niinku, oikeasti, jos puhutaan, Mount St. Helensiin, missä niinku, tämä Mount St. Helens, mikä on mielestäni USA on isoin tulivuoren purkaus modernin aikana, missä niinku, Tota, kuinka monen yksi, tuhat megatonnia se räjähdys oli ja savupilvet nousi niin 15 kilometrin tota, korkeuteen ja se, se alue, niin kuin tuhoutumisalue, puhuttiin jostain kymmenestä kilometristä, niin, niin tämä on tämä supertulivuoro jonkun tuhat kertaa voimakkaampi kuin se. Voidaan olettaa, että Yhdysvallat tai iso osa Yhdysvaltoja tulisi olemattomaksi tämän purkauksen seurauksena. Joo. No mutta onhan se nyt selvää, että, että tietenkin mitäköhän silloin tapahtuisi. Pystyttäiskö me ylipäätänsä tavallaan, ja pystyykö semmoisessa palautumaan, että et tavallaan kyllähän se sehän tuhoaa kaiken. kaiken. jos miettii, mitä, mitä tapahtui, vaikka tuli tämä Islannin tulivuoropurkaus silloin, niin lentoliikennehän meni seis tosi pitkäksi aikaa niillä alueilla, mitä, mikä ei liikkunut. Se oli kuitenkin verrattuna aika pieni. Tämä niinku voisi olla ihan siis kunnan, siis asiat menisivät ihan täydellisesti pieleen. Mä yritän kyllä kuulla vastausta. Niin. Mä vaan mietin, mikä se, mikä se sana. Mietin, kaikki, kaikki <laughs> tota <laughs> Tässä on ihan tämän empiyyttä jokaisen puheenvuorossa. Mutta on, mut se niinku laji, totta kai, siis biodiversiteetille, kaikkihan menisi ihan pieleen. Meillä menisi ekosysteemit, mm. varmaan niinku ruokaketjut, kaikki se olisi kunnon tämmöinen kuolema kaikille. Tämmöinen kiss of death, se on kuoleman suunnitelma tavallaan kaikille ja en mä tiedä. Mitä siinä sitten tapahtuisi? No, oikeastaan, mm. ehkä, jos miettii, että keskustelu menisi varmaankin. Tai no siis, se, mitä tässä tapahtuisi, että jos Yhdysvallat menisi nurin, niin mitä se tarkoittaa maailmalle? Koska tämä nimenomaan koskee nyt Yhdysvaltoja, koska tämä tapahtuisi siellä. Mm. Ja, ja osa yhdysvallosta en tiedä, mutta saattaisi selviytyä, mutta meillä olisi monta osavaltiota. Joo, mä, mä en usko, että siis, tai, mitä mä nyt olen taas lukenut niin kuin ihan kasvaalisti, että, että ei se, niin kuin, ei se välttämättä tarkoita sitä, että se. se niin seisminen aalto tuhoaisi koko USA, että niinku kaikki puut ja rakennukset olisi maantasalla niin New Yorkissa asti, vaan että enemmänkin, että, että siis se, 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 suurin niin maailmanlaajuna haitta tulisi kai siitä, niin kuin, tota, mä oon by the way sitten sanonut sen sanan jo, että tota, <laughs> niin, tota, olisi, se, se olisi se, olisi, se su, iso tota, savupilvi, tai siis se tuhkapilvi, joka ympäröisi ainakin, ainakin puolet koko maapallosta. Ja no, mitä ne on 10 kymmenen vuotta saattaisi kestää jääaika, jos se nyt räjähtäisi, vaan sen takia, että niinku aurinko ei pääse niin. läpi. Niin. No siinä ajassa ehtii, ehtii mennä asiat aika pieleen, niin. aika totaalisesti. Joo. Kyllä, se, kyllä varmaan ei jollain tavalla selviää niin kuin sit sen jälkeen, mutta mut mä en tiedä, niin kuin, jos nyt niin kuin koronavuonnakin maailma on ollut en mä, mitäkö siinä oikeasti tapahtuisi? Kyllä, niin kuin varmaan ihmiskunta palautuisi, mutta olisi se nyt aika niin kuin perseestä. Oisi, niin, olisi se nyt aika, aika hidastava tekijä meidän evoluutioon. Tai evoluutioon, mutta siis, ja siis niin pitkällä aikavälillä se halla, mikä, mikä saataisiin aikaiseksi, on varmaan niin valtava, että sitä pystyisi edes kuvittelemaan. Mutta se on oikeasti niin kuin tuhansia, tuhansia, tai miljoonia lajeja. Ja jäljellä, jos miettii alueena vielä, mikä se on alueena ja mitä siellä tehdään, minkä takia se on ylipäänsä perustettu se alue, niin voisi kuvitella, että, se on nyt yksi pahimpia paikkoja. Ylipäätään biodiversiteetin kannalta, mistä tämmöistä voisi tapahtua, sit puhumattakaan, että se tapahtuu sit maailman isommassa taloudessa vielä muuta vastaavaa. Niin, mm. sulla olisi kansa karhuja ja, ja peuroja ja, ja tota, siellä kuolleena ja muutama yksisarvinen. Ja... Niinpä. Ja, ja tota, Kuinka pitkä ehkä tämä... Tär... Pari <tos> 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 ehkä pari marsupilaa. ehkä <coughs> pari ei minua ole kumpikaan istannut. Onko tämä pitkä rundi? Voidaanko onko kohta alkaa arvailla jo? Tämä 30 sekuntia vielä. Mä sallin tämän mennä vähän pitempään, koska tässä selkeästi kesti. Mutta otan Joo, vielä, vielä, vielä viimeisiä sanottavia. Ei mulla ole silleen mitään kommentoitavaa tässä muuta kuin, että mennään eteenpäin. <laughs> Okei, okay. no niin. Peli No niin. Tota, Haluatko sitä oh, arvata? Sitä oh, arvata. Oh, tota. Joo, mä arvaan, että Issakin sana oli Aalto. Okei. Okay. mä arvaan, että sun sana oli ei se todellakaan tule ole se, mutta biodiversiteetti. Siis, täytyy sanoa, että mä, mä itse keksin nämä sanat, mutta mä en Siin. tunnistanut kummallakaan, kun se olisi ollut. Joo, joo, joo. Siis, tää, tää meni mun, mun sanotaan, sanotaan, sanotaan ihan niin kuin, mä katsoin tämän ilmeet silleen, niin sivu, kun mä sanoin sen sanan, ja mä silleen, että toi meni ihan ohi. Mä, mä mä niin kuin, te, te, teilläkin meni. Ai, niin. On sille, että... Joo, joo, mä en, mä, mulla on mitään kärviä. Mun sana oli suudelma. Mä olin silleen, että tämä olisi aikamoinen Kiss of Death kuoleman suudelma koko... Ai, tota. Mutta kun mä sanon eka Kiss of aika Death, aika, niin, aika, niin aika, kaikki vaan... No, Sitten kun lopetti kuuntelemisen. Vähän, fi, vähän Finglishiin, niin se pelastaa aina. Mun oli loudastauko. Mä oon joskus loudastauolla kattonut Ei, jonkun vindisee. videon. A, ai, ai, ai. Aika hyvä. <laughs> se <laughs> oli hyvä. Teillä on ollut suht hyvä. Mun oli yksi sarvinen. <laughs> Joo, se niin mä oon kyllä Se olisi tullut sitten. nyt olisi niin sitten. Ai niin, niin kuin... Mutta miksi sä sanoit sen? En mä tiedä. Sä oot mukana tässä. Ei se mitään, oli ihan harjoituskielessä. Toivottavasti pelaajat tajunnut tämän, niin kun sä katsoja, että kuuntelija ei tän tämän pelin idean nyt. Joo. Et niin kuin me yritetään arvata se sana. Koittakaa tekin siellä kotona, se voi olla ehkä ihan hauskaa. se katata. oli lämmittelykierros. Joo, niin, niin, Hyvä. Otetaan Ota, seuraava, okay. seuraava skenaario. Otetaan Iisak saa tuolta rivästä yhden. Joo. Jostain tuolta. Jostain vaan. Noin. Sitten mä sain taas, taas kaksi. Oot toisen tosta. Yes. Okei, okay. eli tää skenaari on Mars kolonisoidaan. Nice. No niin. No täältä sit seuraava sanakortti. Okei, no niin. kuka ehti Marsiin ensin? Elon Musk vai Pesos vai, tota vai sitten tota Rich Branson. No varmaan Elon Musk tällä tahdilla kyllä. Mm. Silloin, ja se on ainoa, joka on ehkä noista puhunut siitä niin kuin eksplisiittisesti, että ehkä Bransonilla on enemmän avaruusturisti ja, ja taas sitten Besoksella on, en mä tiedä, varmaan haluaa tuota, mennä asteroideille ja saada sieltä kultaa tai jotain, jotain muuta vastaavaa intressiä, mutta Maskin puheessa on koko ajan ollut jotenkin se, se homma, että tuota, hän haluaa jotenkin päästä sinne ja viemään sinne eläimiä ja ihmiskuntaa ja rakentamaan sinne jonkun pienen populaation. Tois olisi niin. mielenkiintoinen kysymys, että kenellä on sitten loppujen lopuksi, niku niin se niin adoptio-oikeus tähän Marsiin itsessään, että, kuka omistaa sen, kun sinne mennään? Hmm. Kuka tulee olemaan sen johtaja tai omistaja? No en tiedä, voiko se omistaa planeettaa, mutta, tota, mut kuka se tulee määräämään asioista? Onko se se ensimmäinen valtio, joka sinne menee vai? Niin, hyvä kysymys. Se joka, se, joka... pystyy sanomaan, että mä määrään täällä, ilman että kuka pystyy sanomaan sille, että ei, mä määrään täällä. Eikö se, ole aina, eikö se mene vähän noin? Niin. Ja aika pitkälti tuossa on aika hyvä semmoinen luontainen barrikaadi, että jos sä pääset sinne ensin, niin sä oot aika rauhassa siellä, voisi kuvitella. Tai siis se ei sinne ihan, koska jos miettii vielä, miten se, mun käsittääkseni ainakin, miten, miten se toimii, niin sä pääset vaan tiettyyn ajanpätkin, tai niin tietty, tiettyyn aikaväleinä sä pääset matkustaa mm, sinne, koska planeettojen pitää olla suhteessa toisissaan tietyllä tavalla ja se, se, se aika ei koita hirveän usein, niin sit jos joku ottaa sen ensimmäisen ikkunan, niin sit saa olla rauhassa siellä jonkun aikaa, niin Ainakin sen aikaa siellä ei kukaan pääse ihan hirveesti määräämään. Niin. Mutta se on mielenkiintoinen, että kumpi? Että onko se Besos vai Maske? Niin. Vai näin. joku ihan toinen. Se voi olla myös valtiollinen toimija. Että me nyt olette niin. aika vahvasti, se on yksityinen toimija. Mutta se voi olla myös, että mä en tiedä, pystyykö valtio esimerkiksi estämään yksityisen toimijan menon tämmöiselle mm. planeetalle. Niin, mä tiedän. Että me halutaan mennä eikä, katsaa, että sä et saa mennä ennen kuin me ollaan menty. Onpa en muuten, tiedä. sekin on mielenkiintoista. En mä tiedä, mutta tästä vaan puhutaan. Mä en, en, en mä tiedä. Sitten on se argumentti, että miksi me niin miksi me mennään Marsiin, kun meillä on ongelmat täällä tavallaan fiksattuna. Maskon on itse asiassa, ei, ja, ja maskon itse asiassa ainoa, jolla ei ole sitä niin kuin semmoista kuin, niin kuin, semmoista kognitiivista dissonanssia sen suhteen, että mikä on se, niin kuin, että okei, meillä on maapallo tässä, ja meidän pitää niin kuin, korjata nämä ongelmat täällä, ö, ja sitten meillä on Mars tässä, ja me voidaan niin kuin, paeta Marsiin, ja ikään kuin nämä, nä, tavallaan nämä ei ole missään konfliktissa, mutta mut ihmiset asettelee sen keskustelun niin. sinne. Mutta Ilmasko on ollut koko ajan alussa saakka, hän on ollut silleen, että hän jossain vaiheessa meidän on pakko vaan kolonisoida tämä, koska tämä maapallo nimenomaan ei riitä meille. Se on mun mielestä ollut se argumentti. Niin, mikä, mikä, on ihan fair enough. Siis, että, tämä, siis, miksi ei voisi olla seuraava askel ihmiskunnalle? Että niin kuin, men, niin kuin Mennään, et, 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 toinen paikka kanssa? Niin miksi niin. mik, se, mik se on niin, kuin nythän me ei pystytä siihen. Mutta niin. Mut, mut näettekö, mä näin semmoisen uutisen tota se oli, että se oli ihan uutisankkavaa, mutta siis 20, 2020 jotain, ihan siis ei, muu, ei, ei ole kauaa, siis ihan muutaman vuoden sisällä, niin aletaan jo niinku testailemaan ja menemään. Mm. Et siihen ei ole hirveän pitkää matkaa enää. Se on mun mielestä aika häkellyttävää tietyllä tai tietyssä mielessä, mm. että kohta sinne aletaan lähettää jengiä. Mm. Oh, oh, rakennetaan tämmöinen avaruus, suuravaruusalus, jossa sitten me ja, ja tota nyt taas sun sana tulee kohta. <tätä> Tähdissä seikkaillaan ja siellä, siellä kierrellään erilaisia planeettoja ja havaitaan alieneita. <tätä> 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 niin. öö, sanonut teidän sanat? Oon, mä olen sanonut mä sanonut, joo, mä sanonut. Okei. No, pistetään öö, poikki tähän näin. Sun on... Siinä voi olla planeetta. Se on, se, on, se, on, se, on, se, on, se se olisi liian tuuri. Mä, veikkaan, että mä, tiedän, sun minkä, mä, tiedän, mikä, mä tiedän, mikä Vilillä on. Tiedätkö, mikä mun on? En. Okei. Okay. Mä veikkaan, että sun on... Ei se voi olla barrikaadi. Ei, mutta mä yritin sanoa sen silleen, että sä luulet, että niin. se on barrikaadi. Mun sana oli ankka. Uutisankka. Joo, <tri> mutta ankka. Joo, se oli tosi hyvä. Se lailla. oli tosi hyvä. Mä, <tri> <tri> mä ajattelin, että uutisankka. <tri> <tri> Okei, okay. niin, niin, niin. uutisankka. Mutta sun sanas mulle joo. kyllä mitään hajua. Ainoa, mikä niin vähän pisti mieleen, mm. mutta sit toisaalta ei. Mutta siis... se varmaan tuli taas tosi alussa ja mä olin vähän ei. Dissonansi. Okay. Dissonanssi. Kognitiivinen dissonanssi. Mä Kata, ajattelin... Kato, no pitäisikö antaa no se, sitä? Se Kyllä sopi se tosi, on. mä ajattelin, että se on jompikumpi, että se on yksi sana aina. Joo, joo. Aa, joo. Siis, niin siis tässä, niin tä. on, mä unohdin mainita, että tässä on saa. joko niin kuin sana, siis voi olla pelkä sana käsite tai henki. Joo, okei. Okay. Ei, okay. okay. Mutta Se, se oli silleen, niin kuin, että se sopi tohon, sä sait se sait sen hyvin sinne. Sitten tavallaan osui teema. Mutta Todella mene, että, hyvä. Kuitenkaan, niin mistä toi nyt vähän todella, hyvä Samuelin sana Alien Mutta se ei ole kun mä tiedän, että se ei Mutta en mä keksi mitään muutakaan Se on adoptio-oikeus Ai vitsi, sä sanoit sen tuossa. Mä mietin silloin alussa Että se vähän kuulosti oudolta Sä et sanois adoptio-oikeus, sä et puhu suomea sillä tavalla Että sä sanois adoptio-oikeus Se on vähän jotenkin sille englannista tullut sana Voi vitsi Okei Tämä on Mä Tätä ei unohda. Pitää kirjoittaa ylös. Pitää olla paperi. mutta tällä kertaa Vili johtaa. Joo. Ja ei näy yksi palukka jäljellä. Ei. No niin, seuraava kortti. Mä voin itse asiassa napata täältä skenaariokortin. No niin, seuraava skenaariokortti. Kaikki työ automatisoituu tekoälyn kehityksen myötä ja ihmisellä on vapaa-aikaa enemmän kuin koskaan. Mitä tästä mahtaa seurata? No niin, sitten tuolta sanakortit. No niin, nyt joku hyvä sana, kun Okei. <lipäät> okay. te ready? Mä voin vaikka luovuttaa tämän kierroksen jo, mutta okei. Okay. Jotkut näistä, jotkut näistä on aika vaikea. <lipäät> <toh> mutta <svipäät> mut siis te olette onnistuneet todella hyviä tähän mennessä. No niin, aika alkaa nyt. Okei. Okay. No mutta eikö se ongelma tässä on vähän se, että Tää siis kaksi vaihtoehtoa, mitä ihmisellä käy. Jos, jos työt automatisoitu ja vapaa-aikaa enemmän, niin kumpi on se kuilu, mihin ihminen joutuu? Onko se niin kuin hedonismin kuilu, missä ihmiset alkaa... Niin kuin tota, käyttää joka päivä päihteitä turruttaakseen oman tyhjyyden tunteensa, että käymään yöklubeissa sosiaalisoimassa ja juomassa ja kaikkea tämmöistä, ja ne alkaa maalailemaan joka päivä erilaisia maalauksia vaan sen takia, että ne pääsisi ikään kuin taisi huono asia. Tämä nyt mä saatan huonolta asialta, mutta siis käy, käy, käy tavallaan tämä on se hedonismin polku. Ja sitten on tai sitten alkaa, onko tämä niin kuin se, että tämä vapauttaa ihmisen luovuuden ja ihminen alkaa niin kuin jollain tavalla löytää jonkun uuden energian. Että se ei niin olla turruttaa itseänsä, vaan se löytää niin uuden energian tuota toimia ja, ja, ja tehdä, tehdä, ympäristöstä, maailmasta, yhteisöistä, ihmisistä tai elämästä merkityksellisen taas tai uudelleen. En tiedä, mutta siis eikö tämä ole kutakuinkin tosi niin kuin huonosti ja karikoidusti muoto, niin eikö tämä ole niin kuin jollain niin tavalla jos, se, jos tässä että... skenaariossa, missä työ oikeasti automatisoidaan niin, ja, ja ihmisen, va ihmiselle niin. vapautuu sitä aikaa, niin varmaan seuraa jonkinlainen semmoinen vaihe, missä pitää keksiä oma identiteetti uh, niin uudestaan. Se on tosi työhön sidoksissa, niin kuin me ollaan puhuttu useasti. Et kun sä kerrot, kuka sä oot, niin sä kerrot, mitä sä teet. Ja tätä nyt kaikki kattaa, mä että tulee se outo sano. Tulee. Mut, mut, tota... <sus> Milloin se tulee? Milloin se tulee? Työ on vähän niin kuin mandariinin kuori. Jostain... <sus> <skrattomu> <sus> mä mietin sitä, että et... Mutta tolleen se ehkä kuitenkin loppupeleissä on noin, on ne, ne skenaariot kyllä, että et, tuntuu siltä, että et, ei se ole mitenkään yksiselitteisen hyvä, että meille vapautuu yhtäkkiä tosi paljon vapaa-aikaa niin kauan kuin meillä on nämä rakenteet, mitkä on olemassa, mutta sitten jossain vaiheessa, niin jos me opitaan elämään sen kanssa, tekisikö kukaan töitä tällä hetkellä siinä merkityksessä, kun mitä me tehdään, jos se ei olisi normi ja se olisi se tapa tavallaan ansata oma elanto ja saada leipää pöytään. Mm. se on ehkä se. Me, me, mulla nousee heti kysymys siitä, että, että kuinka paljon tämä vaikuttaa niin kuin meidän hyvinvointiin. Että, että, kuinka moni ihminen pystyy tavallaan ottaa omasta elämästä otteen sille, että ne pystyy edelleen nauttimaan elämästä ja kuinka monella tulee nimenomaan se tyylisyys käy, käy, ongelmaksi. Tietysti, tähän ajatuksiin? Mä luulen, että monelle se tulee olemaan tiukka paikka kyllä. Et, et tota, vaikka me nyt kuvitellaan, että tota, me, kaikki haluaa tietenkin enemmän vapaa-aikaa tälläkin hetkellä ja varmasti enemmän vapaa-aikaa tässä jos on se ongelma, mutta mitä jos sulla on mitään työtä? Niin semmoinen merkityksellisyys, niin kuin sanoit, niin mä luulen, että se on se ytimessä, mitä me ollaan ja mitä me tehdään. Me tarvitaan mm. jonkinlainen tämmöinen tavallaan ankkuri elämään. Muuten niin, muuten me ei oikein pystytä tekemään mitään. Että et tota, jossain vaiheessa vaan se menee vähän semmoiseksi haahuiluksi tuolla koko ajan se tekeminen, et, mm. et tota, tarvitaan jonkinlainen tämmöinen en mä tiedä, elämän, elämä viehättää jotenkin siinä, että sä saat muovata. En mä tiedä, ainakin itselle, mutta en mä usko, että kaikki ajattelee samalla tavalla kuin niin, minäkään. Tai sille, nyt, nythän monella, moni ahdistuu siitä, moni nuori ahdistuu siitä, että joutuu sulkemaan ovia. Tai joutuu sulkemaan hmm. vaihtoehtoja omalle tulevaisuudelle, joutuu sulkemaan semmoisia väyliä toteuttaa itseensä tai löytää se niin kun omalle elämälle jonkunnäköinen tarkoitus, mutta sitten se on ihan eri asia olla ahdistunut siitä, että sulla ei ole niitä ovia. Niin, nimenomaan, niin, minne ylipäänsä mennään. Niin. Musta tuntuu, että ne, jo, joilla on kyky löytää omaan elämänsä jonkunlainen merkitys, niin tota, on niitä, jotka tavallaan pystyy ylläpitämään itseään muutenkin. että et, et, et tota, monesti ihmiset on aika reaktiivisia loppujen lopuksi, mutta loppujen lopuksi se on sit siitä, että mi, miten me ohjataan me omaa elämää. Et, et, se on melkein niinku tämmöinen, toimii niinku itse sugestio siinä, että sä, sä keksit itsellesi merkityksen <m navigation> Itse sukestio. Ei se ole se. Mahtaisikohan se olla se. Ei se ole se. Mä <sliramisu> en niin vaikea pitää pokkaa tässä. Tämä on mä yritän kuunnella teidän vastauksia, jotka on ihan fiksuja. Mä en tapaa kalastella. Niin, aivan, tavallaan ihmiset joutuu tavallaan niin kun, vakuuttaa itselle, että hei, tämä, tämä no, niin. Se on paljon itsestä kiinni, mutta sitten samaan aikaan mä ymmärrän, miksi ihmiset on reaktiivisia ja, ja nuo olosuhteet sinne, että sulle ei ole anneta välttämättä mitään tekemistä enää niin. ja sulle ei ole välttämättömyys enää tehdä mitään, että sä elät, niin aika moni, jotka on ehkä tottunut elämään sellaista reaktiivista elämää, ne kärsii paljon noissa olosuhteissa. Niin ja mitäkä ylipäätänsä semmoiselle... Tämä luulen, että se on tosi tärkeä asia monelle ihmiselle niin nuoruudessa, tavallaan semmoinen identiteetin hakeminen ja kokeileminen, mm. Et, niin että sä testaat eri juttuja ja sulla on vähän tämmöinen niin tietynlainen, en mä tiedä, se vaan, että sä pääset testaamaan, etsiä, toteuttaa itse, sitten sä huomaat, että tämä ei ollutkaan. Ja tietynlainen joku joku tämmönen, niin kuin soidintanssi elämänkaan, että se pitää niin löytää. Sitten kun sä kokeilet ja teet, niin sitten sit sä niin päädyt siihen lopputulokseen. Mm. Mm. Joo. Ja, ja, ja sit... luulen, että se on tosi tärkeää jengille. Ja se, että niin kuin, mitä semmoinen. Mä yritän olla kuulostamat ylimieliseltä, kun mä sanon tämän, mutta samalla se on niin kuin, tämän sanomatta jättäminen on mun mielestä enemmän ylimielistä. Ja se on se, että ei kaikilla ehkä ole niin kuin, lähtökohtaisestikaan niin kuin, mahdollisuuksia semmoiselle niin kuin itsensä kehittämiselle tai, tai mm, o joo. polkujen löytämiselle, kun joo. meillä just nyt tässä, tai siis Hannu Lauerma sanoi silloin siinä jaksossa, mun mielestä niin kuin tosi, tosi niin kuin suoraan, mutta aika niin kuin tälleen niin kuin charmikkaan, tympeästi jopa sen, että niin kuin ennen vanhaa oli ennen vanhaan. Mutta siis ennen vanhaan oli tämmöisiä, <coughs> niinku, jos sä olet semmoinen simppeli, simppeli tyyppi, mikä niin se sä, voit olla naapurin, to, joku ja sä voit olla vanginvartija. Naapurin tauno. Vai? joku tämmöinen naapurin tauno. Jos olet semmoinen simppeli äijä, sä voit olla vanginvartija. nyt sä kävelää niinku mm -hmm. yöllä, tiedät ehkä sulla on vähän jotain, mikä sä puhuin näköongelmista tai tämmöisistä. Ja sit sä voit olla yöllä, tiedät sä, vartioimassa jotain tota niinku... – Se puhuu ja... Niin, jos sä oot vainoharhainen, vähän ehkä psyykkisesti epätasapainoinen, niin, niin, niin sulle, sulle löytyy se paikka Joo. tommosista niin oudoista. Ja sitten okei, se ei ole ideaali tilanne, mutta ei ole lähtökohtaisesti ideaali tilanne olla vähän niin kuin simppeli vainoharhainen ihminen. Mutta mut jos sä oot se, jos, sä, jos on ne kortit, mitä sulle on jaettu, niin, niin ainakin sulla on merkitys jollain tavalla. Ainakin Pillä... sä teet hyvää hommaa. Kyllä. Kyllä. Niin. entä jos tätä hyvää hommaa ei ole? Ja kun ne on erilaisia eri, eri tyypeille, eikä ole parempaa tai huonompaa lähtökohtaa, vaan on enemmän soveltuvia ja vähemmän soveltuvia asioita Just Just niin. kullekin. Ja sen löytäminen on nimenomaan tavallaan ehkä N se, mihin elämä myös osittain perustuu. Niin, mutta entä, jos, entä jos kaikki ne... Te joo. varmaan sanoneet teidän sanat. Ollaan jo. No niin, hyvä. Mä enää Vähneen muista mun muista sanaa. Voitaisiin melkein jatkatkin keskustelua. Mä, itse asiassa, mä tajusin teidän molemmat sanat. Mutta tämä on jännä. Mä että kun mä oon tehnyt nämä sanat, niin välillä on silti tosi vaikeaa. Mä mietin, minkälaista on teille, kun te ette tiedä. Siis tosi, tosi kyllä. Mä Isäkin saa mulla on kaksi vaihtoehtoa vaan aika alkupäästä, Isak... mutta ne on molemmat väärät, mä oon ihan varma. Siis te, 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 te todella hyvin saitte sen sinne. Isakin oli helpompi tätä varten. Joo, mun oli paljon helpompi. Mun on leipä. Mitä? Äit mun sana. O, ei, mun oli soidin tanssi. Miettikää, että mä sain sen se sinne. Se oli ihan sikaa hyvin laitettu Uuh. sinne. Tällainen soidintanssi soidin tanssi elämän Joo. kanssa. Haluatko keksiä, mikä Isakin on? No, mulla on kaksi vaihtoehtoa, mutta en mä muista enää hirveästi. Sä sanoit yöklubi ja se särähti sille korvaa, että sä et sanois yöklubit. God damn, se on yöklubi. <tos> <tos> Onneksi alkaa Hienosti arvattu. Soidin isäksi. isäksi, jos sä arvaat mun sana, niin sä voit tienata multa vielä. Yhden patukan ja stay in the game. Muuten mä oon patukka champ. Kyllä. Tää voi ratke ratketa tässä. Onko tämä vikarundi? Tää on. jos, jos sulla hävii viimeiset patukat, niin tota, sit sä oot pudonnut pelistä. Ja... Tota, voiks mä, mulla on tätä auto avain, mä voin <totit> ne, <totit> heittää heittää <ne peliä> tässä. <totit> tää on hauskaa, mä haluaisin lopettaa. Mutta tota... Sä arvata, mitä mä arvasin, koska sit sä saat muut, muut patukat. Mm, Voitko antaa vinkin mulle? mä arvata ensin? No arvaa. Itse suggestio. <totit> mitä Isak <totit> sanoo? <totit> Kyllä mäkin sanoin itse sukesti osin. Se on oikein. <laughs> yeah. No niin, halutaan vielä yhden kierroksen. Joo. Okei, okay, vika kierros, mun pitää sitten lähteä. Joo, kyllä. Uh, all right, no <laughs> niin. Sitten. Tämä on hauskaa. Joo, tämä on oikeasti aika hauskaa. Tämä hauskaa. Tietysti, onko tämä kuulijoille hauskaa, mutta se, se me nähdään sitten varmaan palautteesta. Se me palautteesta. sitten, niin. jos tämä on hauskaa, niin no Saatukaa, oska, niin. sitten tiedetään. Mä vedän täältä viimeisen skenaariin. No niin. Eikö toi oli jo? Toki oli jo. Kato. Mieti, no, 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 niin, mä oon niin seko, jopa sekotin ton. Okei. Okay. Perinteinen lihantuotanto päätetään lopettaa kokonaan. Sinun on meidän skenaario. No niin, nyt joku helpompi saada kuin soidin tanssi. Soidin tanssi. no, niin, <laughs> no niin. niin, no siis toivottavasti lopetetaan. Mm. Siis se, se, nyt, siitä on puhunut enemmän ja enemmän nyt viime aikoina. Se lähti oikeastaan siitä, kun puhuttiin, tai siitä on puhuttu, mutta me käytiin, meillä oli se Tommi Tervasen jakso, minkä mä juttelin hänen kanssaan, me puhuttiin lihan tuolta, sen, mm. siitä, miten järjetöntä se on kaikin puolin. Ja tota, nyt vaikuttaa kuitenkin siltä, että on tulossa aika hyviä vaihtoehtoisia ratkaisuja. Meillä on jo, jos miettii ylipäänsä ihan vaan kasvisperäisiä tuotteita, mitä ne on kehittynyt viimeisen viiden vuoden aikana. Nyt ne muistuttaa lihatuotteita, ne maistuu lihatuotteilta. Ja ne on oikeasti, aika hyviä. Mä oon nyt tämän tammikuun aikana pyrkin ole tai on täysin kasvissyöjä testaan vegaaniutta viikon ja yrittänyt aina välillä testaa sitä, koska silloin myös joutuu niinku pakottaa itsensä, vähän testaa, mitä kaikki ratkaisuja on. Ja sit hipon kautta tietenkin, niin meillä on aika paljon eri korvikkeita, joilla meillä on no semmoisia, mitkä jengi vaihtaa lihaa jo, ne vaihtaa vokaado ne vaihtaa tämän bion, meat, pihvin ja ne vaihtaa kanan, tofuun, ihan tämmöisiä niin perusjuttuja. Ja niitä tulee lisää. sitten on se geenimanipulaatioaspekti ja tämä Solar Foods, missä sä voit tehdä proteiini ilmasta, niin kavalaan, kyllä se näyttää jo siltä, mm. että me ollaan menossa siihen suuntaan. Ja kysymys on vaan sitten, että miten nopeasti ja sitten se, että meillä on tämä tää niinku suhteelliset vahvuudet, mä en tiedä mikä se on suomeksi mm. oikeasti, mutta se, että sun kaikkien maiden valtioiden firmojen pitäisi tehdä niitä asioita, missä ne on suhteessa hyviä. Mm. Ja miten sä ratkaiset sen, jotta me saadaan tämmöinen niinku globaali äh, tota, arvoketju toimimaan yhtä tehokkaasti kuin nyt, koska nyt se on aika tehokasta tuottaa, niin kuin tappaa miljoona eläintä jossain ja sitten pakastaa ne ja heittää ne toiselle puolelle maailmaa lentorahdilla. Se on aika tehokas systeemi valitettavasti. Mikä tämä oli tämä Solar Foods juttu? Solar Foods juttu on siis mun käsittääkseni se, että ne pystyy ihan ilmasta tekemään jotain uudenlaista proteiinia, josta ne saa siis jonkinlaista proteiinin proteiinikorviketta. Niin kuin kasvien, kautta, niin kuin jonkun fotosynteesin kautta Mä en ei. ole ihan varma, mikä se prosessi on, mutta tota, jotenkin ne, ne pystyy, ja me toivon mukaan päästä juttelemaan jossain vaiheessa sulla Joo, että okay, voidaan vähän ihan. puhua, että mikä se homma on. Niin, se tarvii sekä sen äh, niin kuin ihan rahallisen äh, logistisen äh, niin kuin sen struktuurin sinne alle, mutta sitten myös sen, että, että niin ihmiset alkaa niin pitää sitä hyvänä juttuna. Mä luulen, että sille löytyy vielä niin epäilystä aika paljon. Tietää, että mä voin kuvitella tämmöiselle niin luonnonläheiselle... Äh, luonnonläheiselle tota, kuluttajakunnalle on vaikea ehkä niin tälle lähtökohtaisesti aika myymään, että geenimanipuloituu lihaa. Hmm. Siinä niin kuin puhutaan lihasta ja geenimanipulaatiosta samaan aikaan, että kuinka niin kuin, iso se kuilu on, mikä, pitää, mikä siitä pitää sitten, niin Se on aika iso kuilu. Tota, sitten on en mä tiedä, tai miten ton sit ratkaistaan? Eiks on niinku peruspsykologiaa, peruspsykologia, sun pitää olla joku niinku öö, vegaani-influensserilapsi, joka sit on Suomessa vaan sit, <tosilut> on hyvä, Tää on hyvää tää GMO-liha ja Tein mä, mä, mä tiedä. uskon, että et ainakin ite vain heti jos Mä syön mielellään lihaa kyllä, mutta vähemmän ja vähemmän, ja mielellään mahdollisimman eettistä, mutta tavallaan jos sais lihaa, joka on, maistuu yhtä hyvälle kuin maailman paras ravintolapiivi ja se maksaisi paljon vähemmän kuin se ja se ei, siinä ei olisi mitenkään kohdistunut mitään väkivaltaa aina tai mihinkään eläimeen, niin miten se ei voi olla hyvä asia. Ja se ei liity niin veganismiin mun, mun, mielestä enää. Että totta kai siitä sit eikä ole pakko syödä sitä, mutta me, ehkä se lähtökohta on se, että on vielä aika monta miljardia ihmistä, jotka mielellään syö lihaa, niin miten me saadaan heijät syömään kasvisperäisiä tuotteita, tai ainakin ei lihaperäisiä, voidaan, mä en tiedä, voiko eikö puhua kasvisperäisestä tuotteissa joku koeputki, tota, öö, niin, siis koeputken lihapala, että onko se, mm se kasvisperäinen on mut se kastu on, tyhjästä, niin. mutta siis se on ainakaan ei ole lihaa. vai niin, onko? Mutta mun mielestä se ei ole, kun se tehdään jostain mut stemsellistä, et... niin se voi olla sitten samaa siis samassa merkityksessä. Tai ydinhan ydinhän on prosessit eroon, mm. että me ei kasvata eläimiä tappaaksemme heidät tai niitä. Niin. Niin, niin, niin ja niin, niin, sitten niin, siis, niin. sillä on ympäristöön myös, niin, tota, niin. niistä haittavaikutuksista ja ainakin jossain määrin ero. Mutta on just se, että eihän niinku, eihän se niinku lihan syönti sinänsä ainakaan suurimmalle osalle ole se ongelma itsessään. Niin se, on se niin, kuin, se, niin, se on, niin se, on se, että se saat, miten sä saat lihaa. Mm -hmm. saat sen tappamalla joko elämän tai ihmisen, riippuen siitä, että mistä tykkää. Niin, no toivottavasti kuitenkin ehkä liha. <laughs> <laughs> joo, joo. Mä, mä, yritän, te... mä, yritän, sekoittaa teitä ooteksi koko ajan näillä, mutta joo, on, on, vaan Okei, mäkin olen sanonut. No voi perhana. Tämä oli kyllä, nyt oli vaikea. Mä en... Mulla oli helppo sana nyt tällä kertaa tähän siis, aiheeseen. Niin mullakin. Joo. Joo en ää... Mä en mulla mitään aiuteja sanoista. Mä sanoin, että isäkin oli geenimuunnon manipulaatio, mutta en, en mä usko, että se oli se. Ei. Ää... Mä voin paljastaa. Lapsitähti. Joo, missä en mä, en sanoi mä, missä sen? sanoit sen? Pitää olla joku vegaaninen influenssari lapsi. Ai vaan! Joka... <laughs> mä mietin, että oli jotain outoa. <laughs> oh, ja, ja sit kun mä tajusin, että nyt mä sanoin sen sanan, niin <laughs> mä aloin vaan... <laughs> Ääntelehtiin. <laughs> Ääntelehtiin mun suu. Vedan, saaks mä ARVAAN? Joo. Uh, ei se oo koeputki, se on... Uh, ei, uh, ei, se voi olla mikään stem cell, koska sä sanoit stem cell englanniksi, mutta sä en olisit tiennyt sen, mutta se on tota, öö, uh, pihvi. Avokado. Kato. Oho. Se oli kyllä aika säkä. ei ole. todella tää. säkä. Todella hyvä. Tosi wow, helppo wow, tehdä. Okay, no on no, vielä okay. nyt on tämmöinen tämmöistä. <laughs> Haluatko sinä <laughs> keksiä mua? Äh, Sun on, en mä kyllä tiedä. Ei, ei, mitään aju tällä kierroksella kyllä. Fotosynteesi. Ei vitsi. Kyllä se, Ihan täydellinen sana taas tälle runnille. Oli tosi hyvä. Oli. Ja joo. kävi mielessä, mutta tämän tarkoittaa, kun kuuntelee kahta ihmistä samaan aikaan, niin pitäisi kirjoittaa. Siis tähän mä suosittelen kaikille, jotka testaavat tätä peliä kotona, niin mä suosittelen oikeasti, että kirjoitatte ylös, koska ei nyt halua tässä kuulostaa nyt tyhmältä, kun jälkikäteen sanoo, että mä ajattelin silloin sitä. Niin. Joo, mut Mutta kun jo. sä sanoit, kun sä kysyit tol, sillä tavalla taas Solar Foodsista ja sitten, aah, joku fotosynteesi <laughs> vai, vai? ei, et, ei et se liity siihen kuin Solar Foodsiin. <laughs> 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 food Joo, tässä pitäisi olla paperia kynää kirjoittaa <laughs> ylös ja epäilyttävät Sitten sit, sit olisi, koska nyt mä en enää muistanut, Joo. mitä puhuttiin siinä alussa. Että se on hyvä kehitysidea meille Just tähän, näin. miten tätä voisi, koska kyllä siihen niinku, tää on yllättävän vaikea saada se sana piilotettua. Mm. Sitten välillä se, sitä ei huomaa yhtään. Esimerkiksi toi on, niin lapsi on. tähti ihan täysin mm. ohi. Ja sitten sä vähän niinku ajoit sen yli silleen. Niinku, mm. niin. Tämä on niin vähän takia. psykologista kanssa, et niin miten on. sä niinku puhut ja esität sen asian. Kyllä. Joo. Mut sitten jos sä teet niinku Samuel itse suggestio, vinkki, <laughs> niin sit jengi kyllä tai. Sitten sit, sit Mutta sitten tossakin jos sä voit sanoa vähän mitä vaan silleen tälleen. Niin. Tässä on niinku erilaisia niin. strategioita. Niin. Mut siltä vaikuttaa, on... että Vili on voittanut tämän pelin. Voitin Vili sai, Vili sai omat suklaansa takas. <laughs> <Kiitos>. <laughs> kannatti pelata. Mä sain pitää yhden isäksi, ainakin yhden loukkuspalkinnoksi. Eli, Eli yksi kaikki Kiitos. voitti. Aika surkea peli. Mutta tota... Mennään tällä. Tätä voi kyllä pelata joskus jatkossa, mutta laittakaa kuulijat palautetta, että oliko tässä mitä järkeä kuunnella tämmöistä peliä. Just. Tämä oli meille hauskaa, mm. mutta en tiedä, oliko tämä muulle. Niin mutta olisiko tämä hauska, että te ei jäänyt pelata tämmöistä peliä? Se olisi yksi, koska... Niin. Tuota... Meillä on helppo tehdä tämmöinen peli teille. Meillä voitaisiin tehdä tämmöinen peli. Niin. niin. Palautetaan. Laittakaa. Tämä nyt on tämän, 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 henkinen jakso muutenkin. Niin. Jos te kuuntelette vielä tätä, tämä oli jotenkin edes puolhauskaa niin laittakaa, laittakaa viestiä. Niin Jos tulee hyvää palautetta, niin laittakaa. Jos haluatte vaan pommittaa, niin laittakaa. Ja... Saa ja laittaa. Va. Vaan. Ja. On, sit me saadaan lukea lisää näitä tämmöisiä Kyllä. hassoja Ja, niin. Ehkä me vaan lopetetaan jotain pojat. Lopetetaan. Mä lopetan, lopetan. lopetan. Mä soidin meno. soidin tanssi. Miettikää, että se